ehkä suurin ongelma sille kaudelle, kun 20, tai viime kaudelle, kun mä lähdin pelaamaan. Et tota, kun oli tavallaan saavuttanut sen ehkä sen niin kuin halutuimman, minkä mä itse halusin niin paljon, mitä oli niin monta vuotta niin kuin yrittänyt metsästää. Ja kun se sai, niin sitten oli vähän semmoinen, okei, että no niin, tämä oli vähän niin kuin tässä tyylisesti. Tervetuloa tämä kertaa se ykkösenkissä haastatteluun. Nyt ollaan mun ja Syrjäsen kaveriksi saatu jälleen kerran vähän tämmöistä eri kaliberin mönkiä. Ei Väinö Mäkelä suoraan tuolta Suomen Turusta. Niin, Toni, missä kohtaa sä oot ekan kerran Väinö törmännyt ja tervetuloa Väinö haastatteluun. No kiitos. Eka kerta, kun kyllä mönkiäksi kyllä kutsutaan. Että noin, et en mä tiedä, olisi kiva, kun verrataan johonkin crossimenopeliin, mutta ei tässä. Hyvä fiilis. Joo. Tuolla Timo lähti liikkeelle sitten. Pitää olla vähän erikoisen lähteä. Kyllä, mutta siis Väinö Mäkelä, mehän ollaan tunnettu kanssa aika pitkään jo tässä vuosien saatossa. Olisiko 2016, sillä sitten ensimmäiset niin kuin kisareissut muistelisin tuossa viikolla muistelleen, niin että olisi 2016 Turus SM:stä, sitten Peurungasta junnujen ja amatööri SM:t 2017-16 jompikumpi, mutta sitä luokkaa, sieltä asti ollaan Väinön kanssa tutustuttu ja matkaa, toinen on mennyt huipulle ja toinen on pysynyt täällä amatööritasolla, mutta tällaisia muistoja mulla on, että siellä on niinku ekoja kertoja, ehkä sitä aikaisemmin nähty jollain radoilla, mutta ei silloin tunnettu, mutta silloin 2016 lähtien niin ollaan sillä kuitenkin juteltu ja tutustuttu ja kaveristuttu kisareissuiksi suhteen. Onko oikeassa? Kyllä, kyllä. Se on yksi reissu jää unohtumaan. Euroopan Openin, kun oltiin siellä Viinikanniemet, joku vastaan. Pienessä kesämökissä, missä oli joku 29 astetta lämmintä, kun päivällä viitte. Joo, sen mä oon unohtanut, yrittänyt kyllä, unohtaa. Kyllä, äijä yölliset tempaukset siellä, ja niistä ei tarvitse puhua, niin ne jääkö sitten. Mutta se oli todella pieni koppi, missä me oltiin. Siellä oli taso 5-6 henkilöä taisi olla siinä pikkukopissa. Se oli aika lämmin. Kyllä no oli, meitä kyllä oli, eikö meitä oli vaan kolme. Se oli minä, sinä ja Riku. Ja Erik Aalto muistaakseni. Eikö Erik Aalto taisi olla, joo. Joo. Kyllä siinä saattoi olla, joo. Et siellä oli aika ahdasta. Et siinä joo, ihan kyllä se oli, joo. Hyvästi tätä tilaa ollut, mutta huikea reissu sieltä kans. Hyviä muistoja. Kyllä. Mutta se oli ainoa EO, missä mä oon itse ollut kisaamassa. Se oli siellä Pörth Tourilla aikanaan. Elu Majori, harmi. Mutta Väinö, sä oot yksi näitä Suomen menestyneimpiä, että sulta löytyy SM-hopeita, pari pronssia, SM-kultakin, kaksi junnuista ja yksi sitten avoimesta luokasta EM-kultaa, ProTourin kokonaisvoitto 4 kertaa. Niin kuka sä oot? Ja sitten totta kai melkein 200 000 sosiaalisen median seuraajaa. Sitä ei oikein voi ohittaa. Niin kuka sä oot kaiken tämän ulkopuolella? Mä oon tämmönen positiivinen pirtsakka nuori mies ja aika sosiaalinen kaveri myöskin ja ja en mä tiedä. Aika totta kai identiteetti on rakentanut hyvin suuresti Frisbee Golfin ympärille ja tavallaan sosiaalisen median tuottajaksi, mutta se, että mitä sitten vielä kaikkea ulkopuolella yritän olla hyvä poikaystävä ja yritän nauttia elämästä sitten kaikkea Frisbee Golfin ulkopuolella, että sitä kaikkea tähän elämään oikein tällä hetkellä mahtuu. Ystäviä ja parisuudetta ja Frisbee Golfia. Sitten, koska sä löysit tämän frisbeegolfin ja koska sä rupesi rakentumaan tämä frisbeegolfari Väinö Mäkelä? Kyllä se taisi olla vuotta 2010, jos mä en ihan väärin muista. Ja, ensikosketuslaji oli sillä lailla, että serkkuni Mikke, niin se oli hänen luona käymässä joskus junnuna. Ja sitten se oli vaan silleen, että lähdetään testaamaan tämmöistä lajia kuin frisbeegolfia. Ja lähdettiin sitten Mynämäen Fribaroidalle pelaamaan ja tulos oli jotain luokkaa. Ei muistikuvia, mutta todennäköisesti paljon heittoja. Kyllä metin yli 100 heiton puolella ihan varmasti yhden kierroksen puolesta. Ja siitä sitten lähti. Kyllä mä muistan, että se oli heti ensimmäisestä heitosta lähtien, niin se oli tosi kivaa. Ja jäin selvästi koukkuun silloin. Ja siitä onkin sitten päästään hyvään tarinaan, että kun mä sain oman ekan kiekkosetin, niin se oli sillä lailla, että oli ihan normi päivä, oli kotona ja sitten iskellä oli pyykännyt ja oli pyykit niin kuin, oli kuivatettu, mutta piti viikata ja sitten iska oli mulle sinne, että no joo, että hei, että laitais pyykit. Ja mä olin, että no en mä oikein, että ei natsaa. Ja
sitten iska sanoi vaan siihen, että no joo, että jos tekee kotitöitä, niin että voi saada palkinnon, voi saada palkinnon. Sitten mä oon vähän niin kuin silleen tympien lähdin sinne sitä tekemään, ja olisi vähän kirosin mielessä, niin se, että jaa, taas joutuu tekemään kotitöitä. Sitten mä siinä olen viikkaamaan, ja sitten puolesta välissä siitä pyykkeisiin, että löytyi starter-setti. Ja se oli sitten, se jos joku sai onnelliseksi iloiseksi, ja tavallaan tuli semmoinen, että no joo, että jos tekee töitä, niin kyllä se kantaa hedelmää. Aivan loistavaa. Ja mikä starter-setteri sieltä löytyi silloin? Se on, taisi olla innovaa starter-setti, jos en ihan väärin muista. Taisi olla joo. Joo, siellä on hyviä kiekkoja silloin paketissa, mutta kyllä. Siitä sitten on lähtenyt Väinö Mäkelä rakentumaan, ja kyllä. Nyt ollaan tässä hetkessä. Niin. Siitä on pitkä aika jo, 2000, oliko se, mä en muista. 2010 mun mielestä. Niin, just tuossa laskestelin, että pari vuotta ennen tai ensimmäistä PDGA-kisaa jo kyllä. Heittänyt kuitenkin kiekko. Juu. No miten sitten siinä kuitenkin tällä vuosikymmenen alkupuolella, niin oliko sulla siinä heti alkuvuosina jotain tämmöistä, niin kuin, ketä sä katsoit ylöspäin tai idolia etenkin sitten, kun toi kilpailuura tuosta lähti käyntiin? Kyllä se oli heti niin kuin, kun tajusin ja opin seuraamaan lajia ja tiesin, ketä noita huippuja oikein on, niin kyllä mä paljon seurasin Sepon pelaamista, se on niin kuin ihan kiistämätön fakta, että kyllä se Seppo oli semmoinen iso esikuva ja idoli siinä ekoina pelivuosina, ja tuli sitten myöskin noita jenkkitähtiä, Will Schusterikki tuli seurattua paljon, ja Avery Jenkinsia siinä kohtaa, ja noita, jotka oli sosiaalisessa mediassa kanssa näkyvillä paljon, niin kyllä niitä tuli sitten seurattua paljon. Että vähemmän sitten nimenomaan noita ihan ykköstähtiä, esimerkiksi Paulia, niin en mä hirveästi seurannut. Että kyllä se oli enemmän tuommoista, jotka niin oli jotenkin enemmän mieleenpainuvempia pelaajia, niin niitä mä niin enemmän sitten seurailin sitten kyllä siinä alkuaikoina. Niin kuin sanoit, että silloinkin sosiaalimedia oli jo näkyvillä ja ne ehkä opetti myös siihen aikaan heittämistä aika paljon, noin kasvun kaksi nimeä, Tsenkkis ja Susterikki. Niin joo, kyllä. Sieltäkin tulee sitä esikuvaa ja olihan ne aika hyviä ne videot. Joo, ja mä oon ollut Tsenkkis ja mä oon ollut klinikalla 2013 esimerkiksi, ja sitten itse asiassa jäi unohtumaan niin 2000, en kyllä muista enää vuotta, olisiko tämä ollut sitten 11, 12, 13, niin mä olin siis Timo Pursio ja Visa Ruuhisen koulutuksessa Peurungassa, niin kyllä Pursiokin pitää nimi mainita, vaikka se ei enää kauhean monen kuuntelijalle todennäköisesti enää kerrokaan yhtään mitään, mutta siinä lajilegenda, joka oli kyllä ihan uskomaton heittää kiekkoa, kyllä sekin on ollut semmoinen aika suuri motivaattori. Ja Visa Ruuhinen hyvällä puhelahjoillaan siinä opettamassa kyllä, myöskin, kyllä. Ja hänkin on legenda aikoinaan silloin oli, että siinä kyllä. On hyvä klinikka ollut pystyssä siihen aikaan. Todellakin. Niin sitten kun mietitään vielä, niin mä itse vaikutin kanssa Jyväskylässä 2013-18, niin kyllä siellä Ruuhisen Visa Peurunka, mä en itse tannut nyt klinikalle kertaakaan päästä jostain syystä, mutta kyllä mä olin silleen niin kuin lähössä aina, silleen nyt siellä on Ruuhinen, että nyt, on niin kuin, nyt olisi niin kuin hyvät mahdollisuudet päästä silleen oikeasti oppimaan, mutta ei. Ei onnistu, mutta ne Peurungan maastot tuli muuten kyllä tutuksi. Kyllä, kyllä. Ja Väisäsen Simo sandaalit. Ja. Kyllä. Mitä näet legendaarit. Väisäsen veljekset ja puskaputtaa, että kyllä sinne pitää antaa iso shouttia. Kyllä nekin on ollut siinä niin sanotusti ekoina vuosina niin tärkeässä roolissa kyllä. Että iso kiitos heillä ja rakkaudella lämmöllä muistaa. Montako kertaa olet kiertänyt se Peurunga rada? En tiedä. Ei pysty miettimään. Liian monta kertaa sanotaan näin. Mutta täytyy kysyä tässä, että monta kertaa sä näet järven sillä Lake View? Kyllä siinä näkee neljä ensimmäisen päällä. Ei, korjaa. Viiden päällä aikana näkee kyllä Lake View maisema. Ei, mutta nykyään se, mä en tiedä näkeekö, kun ehkä kahdella väylällä. Joo, 2 tai 3 väylällä, se kun se nykyään on. Se on vähän valitettava. Niin no, valitettava. Mutta se on ainakin hyvin myyty se nimi. On näin. Se järven näkee. Kyllä, kyllä. Aivan huikea. Ja nyt käydään, kun ollaan molemmat tässä podcastissa sun muuta, niin käydäänkö tämä asia nyt läpi nyt kansalle, että kumpi puttaa kumman puttityylillä? Syrjäsen Toni vai Väinö Mäkelä? Miten tämä asia nyt menee? Mulla on ollut käsi lanteella since 2013-14 vuosilta, niin ken tiedä siitä sitten. No mulla on aika samaa ja eikä silloin tunnettu edes toisiamme. Että, niin, kyllä. Tässä on itse asiassa monta kertaa keskusteltukin sun kyllä. Kanssa. Että. Valitettavasti brändi on rakentunut mun ympärillensä ja tämä jalkoi siinä mielessä. Kyllä,
Kyllä, mutta tämä on hauskaa, että välillä tulee sillä lailla, että äänsä puttaa kuin Väinö Mäkelä. Että kyllä. Sitten tulee sillä lailla, että kato, pyörittelee vähän päätä, että no voi olla, että tämä sattuma. Voidaan laittaa tasapeliksi. Joo, kyllä, mutta sattuma. Se on hauskoja tilanteita, mutta. Kyllä, kyllä. Mutta juuri näin. Mutta otetaan tähän alkuun tämmöinen yksi, mennään vähän syvään päätyyn heti suoraan. Kun puhuttiin tuossa, tai mainitsit, että sulla on se melkein 200 000 sosiaalisen median seuraaja ja niin kuin selkeästi ehkä Suomen tunnetuin frisbeegolfaaja, niin miten tämä julkisuus on vaikuttanut suhun? No, en mä oikein sanoisi, että se niin kuin hirveästi on ehkä vaikuttanut. Ehkä mä sanoisin, että se on tuonut oppia ja taitoa esiintyä ja silleen niin kuin mitenkään keskustella ihmisten kanssa ja sillä lailla. Kyllä mä sanoin, että se on tuonut kanssa todella paljon, että ehkä sillä tavalla on muuttanut, mutta en mä niinku koe, että se niinku älyttömästi olisi ainakaan muuttanut. Ehkä silleen vähän on joutuu olemaan ehkä silmät auki niinku joka paikassa, missä liikkuu silleen, kun tietää, että porukka tunnistaa ja tälleen saattaa tulla pyytelee kuvaa tai nimmaria tai mitä muut vastaavaa, mutta kyllä mä sanoin, että mä kuitenkin ihan sama Väinö kuitenkin on siellä taustalla ihan sama kumipalloissa ja sosiaalisessa mediassa on seuraajia, että yritän ainakin ja koen olevani ihan sama aito itseni ihan että seuraajista huolimatta. No miten, oliko sä valmis siihen julkisuuden tavalla, tai siis huomioon räjähdysmäisen kasvuun, mikä silloin tuli muutamia vuosia sitten? No mä veikkaan, että ei varmaan kukaan siihen silleen ennäs niinku valmis sinänsä, että sekin tuli niinku ihan niinku, vähän niinku puskasta periaatteessa, että siitähän se lähti liikenteessä, kun mä etin se Holy Onein siellä Tampereella, siitähän se lähti se koko tavallaan niinku koneisto pyörimään, että se oli vaan sitten, se oli kivaa räjähdettä ja semmoista ruutia se YouTube-materiaali, mitä oli jättynyt etukäteen tekemään, niin sitä sitten porukka alkoi kuluttamaan ja sitä kautta sitten myöskin ehkä tuli myöskin mun nimi sitäkin kautta tietoisuuteen ja sitten kaikki urheilukästit ja Valavuorilivet sun muut ja kaikki valtamedia, niin se oli, ja en tiedä, en välttämättä ollut valmis, mutta toisaalta kyllä koin aika hyvin kyllä händläväni tilanteen niin sanotusti. Niin, ja sitten tuohon pitää ottaa myös huomioon se, että minkälainen tilanne olisi ollut sitten, jos sä olisit heittänyt se holari ja sulla ei olisi ollut valmista somea jo silloin aluksi, että olisiko lähtenyt niin räjähdysmäisesti liikkeelle ja sitten mahdollistanut tällaista kaikkea, mitä sulla on tapahtunut sen jälkeen myöskin, että onhan se mahdollistakin paljon se holari ja se YouTube-aloittaminen. On ehdottomasti, että sillä lailla, ja se on välillä mä oon heittänytkin sille vähän ne puol läpällä sillä lailla, että se on pelkkää tuuria tavallaan, että sitten että kaikki lähtenyt pyörimään, mutta sitten kun siitä pitää aina muistaa, että urheilussa on se, että sitä varten, että mä oon heittänyt se Holy One heitto ja päässyt siihen tilanteeseen, päässyt sille feature cardin pelaamaan ja tavallaan se, että siihen on tehnyt ne järjettömät määrät kuitenkin työtunteja sinne taustalle, että jos on päästy siihen tilanteeseen saamaan sitten tämä vähän puoliksi onnekas tapahtuma, mikä sitä on johtanut toiseen ja näin, niin että on siellä toki se työ siellä taustalla onneksi kuitenkin. Mutta sitten kuitenkin se aika pieni yksittäinen hetki on sitten ratkaisu sen, että susta on tullut kansan suosikki tässä lajissa. Niin, ja kyllä. Vaikeasta on sanoa, että olisiko mitenkä lähtenyt sitten niinku suosio, julkisuus niinku siitä sitten nousee ilmasta Holy Onea, mutta sitä toki ei kukaan ikinä pysty ikinä tietämään. Ja mä kuitenkin haluan ajatella ja silleen niinku, tätä niinku asiaa pistää mun päähän, että se on kuitenkin se on, kaikki tämä on tullut sen kovan työn tuloksena, vaikka siinä on onnekkaista juttuja matkassa, kaikki on kuitenkin se kovan työn tuloksena. Niin onhan se, että onnea, tai muotoilla näin, että menestykseen tarvii kovaa työtä, onnea ja täydellisen ajoituksen. Kyllä. Ei se niin kuin, se voi tulla osalla tai muutamalla noista yksittäisistä, mutta jos siellä se kova työ on pohjalla, niin se mahdollistaa helpommin sen onnekkaan tapahtuman siihen oikeaan aikaan. Kyllä. No mennään näihin sun juniorivuosiin, silloin kun vielä kukaan muu ei puhunut Väinö Mäkelästä, mutta niissä Peurungan metsissä. Niin muistatko sä vielä sun ensimmäisen kilpailun? Kyllä mä muistan, ja sitä itse asiassa ei näykään PDG-alla, vaan kun se oli, mulla oli silloin B-lisenssi, eli siihen aikaan oli vielä, SFL oli kaksi erilaisia lisenssiä, oli A-lisenssi ja B-lisenssi. B-lisenssi oli se, että sulla ei ollut PDG-alta, ja mun ensimmäinen kilpailu oli 2012 jo Tehosport Openi Peurungassa. Silloin mä pelasin siellä Rättyön kanssa itse samassa junioriluokassa ja Rättyön sen taisi silloin voittaakin. Ja olisiko mä tyylin kolmas vai neljäs siinä sitten ollut ja kuusi osaottaja. Että se oli mun ihan ensimmäinen semmoinen kosketus kisakentille sitten. Mutta sitten mikä tulee sitten ensimmäiseen niin PDG-kilpailuun, se oli sitten 2013 Perämeri Openissa. Ja kyllä mä muistan, että kyllä nämä hetket on tosi jännittäviä. Kyllä mä oon niin
todella paljon jännittänyt sitä ja sitä itsessään kilpailemisista ja miten pärjää siellä ja näin, mutta eihän se ensimmäinen kilpailuvuosi ei ollut mitenkään menestykäs kuitenkaan. Taisinko mä yhden voiton siellä kuitenkin juniorisarjassa, että en mä mitenkään ollut mikään, sanotaanko, lupaus tai edes niin kuin mitenkään ehkä lahjakkaampi kuin kukaan muu siellä. Että oli ihan yksi junnu muiden joukossa. Se oli tämä tuttu Tehosport Open, mistä sen ainoa voiton otit, että siellä junnu kakkosluokassa. Että. Kyllä. Mutta niin kuin tämä B-lisenssi ja mahdollisti silloin aikanaan vähän kilpailla vähän helpommin jopa, niin oliko se jopa silloin niin kuin helpompaa lähteä kilpailemaan kuin nyt nykypäivänä? Että sulla on varmasti silloin siitä ajasta kokemusta, mutta tuntuuko se silloin helpolta lähteä B-lisenssiä vai olisiko pitänyt ottaa saman tien kunnollisen? No ei silloin ollut mitään merkitystä, että kyllä niin. Se oli vaan niin kuin, että se oli, mä muistan vaan Simo mulle silloin, Väisen Simo silloin oli vaan se, että haluatko lähteä kisaamaan. Sitten mä sanoin, että no voin mä lähteä kisaamaan, ja sitten se tavallaan osti mulle mun puolesten B-lisenssi. Kyllä mä olisin toivonut, mä olisin saanut se PDGA-numero jo siinä kohtaa, että olisi vähän pienempi vielä kuin nykyinen sitten. Se oli se ainoa, niin. Mitä mä olisin toivonut, että olisi ollut. Mutta kyllä mä sanoin, että nykyään seuratoiminta on kuitenkin aika hyvällä tasolla, että ja se on todella helppoa kuitenkin ostaa lisenssiä tälleen, niin en mä sanoisi, että mitenkään nykypäivänä suurempi kynnys olisi kuin ennenkään. Mitä sä muistat näistä sun parista ensimmäisestä juniorivuodesta, että kun sä pelasit junioriluokassa, että miten ne meni sun mielestä ne juniorivuodet ennen kuin siirryit sitten avoimeen 2015? Siinähän se meni, se oli just nimenomaista semmoista, niin totta kai kisattiin täysiä, mutta se oli semmoista todella kivaa aikaa viettää kavereiden kanssa, ja kun sai paljon uusia kavereita, just nimenomaan täältä Turun seudulta esimerkiksi justiinsa, tuli paljon uusia ystäviä, joiden kanssa sittenkaan vietettiin myöskin niin kuin talvia ja sitten keväitä ja treenattiin ja pelattiin ja ylipäätään vaan pidettiin hauska, niin mun mielestä se oli hyvin pitkälti semmoista niin kuin yhteistä kilpailemista, mutta samanlaisia pidettiin vaan hauska, oikeasti nautittiin nimenomaisesti siitä frisbee-lajina. Niin se oli semmoista tosi rentoa ja semmoista todella mukavaa aikaa niin sanotusti. Se on just parasta frisbee-golf-yhteydessä ystäviä ja olla niiden kanssa kyllä, ympäri vuoden, niin se on kyllä parasta. Mennään 2015 vuonna, sä hyppäsit sitten avoimen luokkaan oikein kunnolla, että siellä on ruvennut kiertää sitten Pro Touria ja SM-kisoihinkin osallistuttu sun muuta, ja sinä vuonnahan sä joudut kiertämään aika pitkälti noista rahapalkinnoista, kun siellä EM-kisat seuraavana vuonna kolkutteli ovella, ja niihin tähtäin oli varmasti iso silloin, niin miten tämä vuosi meni sulla? Että ensimmäinen hyppy avoimeen luokkaan, että vaikuttiko yhtään mitään? Ei, se oikeastaan, se oli enemmänkin mun mielestä oli helpompi lähteä pelaamaan avoimeen, kuin pelata junnussa. Kun sä menet avoimeen, sä menet vaan vähän niin kuin kattelemaan, mihin sun riittää. Että sille oli jotenkin semmoinen perinteinen underdogi-asema, se on aina mukava paikka olla sillä lailla, että vähän niin kuin sen tota noin, niin radarin, eli tämän niin kuin tämmöisen tähtäimen ulkopuolella, että ei tarvi olla siinä niin kuin spotlightissa ollenkaan, että se on kaikista helpoa paikka olla. Ja tota noin, niin se oli semmoista nimenomaista testailua, että mitenkä pärjää siellä avoimen sarjan kentillä tota noin, juniorina. Ja kyllähän sieltä hyviä sijoituksia kyllä tuli. Että kyllä mä muistan, että mä olin tyytyväinen kyllä 2015 vuoden niin kuin tavallaan avoimen luokan kisoihin kyllä. Ja siellä ihan ensimmäinen voittokin tuli avoimessa luokassa. Lake Viep Open 2015. Että kyllä. Se niin kuin menestyssäkin tuli ja sitten ihan muissakin, tässä nopeasti katsotaan PDG-sivua, niin on siellä ihan top 10 ja top 5 ja muistakin kisoista tullut. Joo, kyllä niin kuin Pro Tourita just tuli, niin kuin, olisiko tullut ainakin yksi top 10 sijoitus. Se oli todella kovaa valuuttaa kyllä siinä kohtaa, että oli Lausten Pro Tour itse asiassa, niin se oli kyllä, siitä oli kyllä tosi semmoinen niin kuin ylpeä, ja se oli eka vuosi, kun myöskin Prodigy alkoi sponsoroimaan. Totta, saatiin sun, itse asiassa tässä on hauska juttu, kun Timo just ennen tuossa, kun tulit tähän meidän haastatteluun, niin katso sun Prodigin sivuilta, että 2016 vuonna olet liittynyt Prodigille, mutta sä sanoit, ei, 2015. Sitten teidän kotisivut on väärin. Se voi olla, että 2015 vuonna ei oikein vielä niin kuin edes ollut. Niin, jos ei se ollut semmoinen niin kuin oikea virallinen sopimus. Eikö oli? Oh, kyllä se virallinen sopimus okay. Oli, mutta ei se välttämättä niin Prodigy ehkä sitten omille nettisivuille vielä niin kuin tavallaan sitä silloin laittanut, että YouTubeen voi mennä katsomaan Team Prodigy vuodelta, video on tehty 2015 tammikuusta, niin kyllä sieltä Väinö Mäkelän naama löytyneen ja ihan virallisessa tiimissä oltu, että 2015 noin. Vuodesta alkaen. No sitten me päästään tähän seuraavaan kysymykseen, että miten tämä yhteistyö silloin aikana alkoi?
Totta, se lähti sillä lailla liikenteeseen, että Peurungassa oli tämmöinen Disc Golf Training Camp, jota just Visa Ruuhinen veti silloin 2014 talvella, ja Seppo oli sitten yhtenä tämmöisenä niin kuin pääcoachina siellä silloin, ja Seppo oli justiinsa, oliko sitten vuosta pari sitten signannut niin kuin Prodigyn kanssa silloin sopimuksen, ja se oli sitten tulossa sinne, ja tuli esittele kiekkoa ja sitten kouluttamaan, ja sitten siellä niin heiteltiin ja treenattiin, ja sitten ilmeisesti Seppo näki jotain potentiaalia meikäläisessä nuoressa junnussa Peurungan perämetsistä, ja se on, mä muistan sen, kun, oikeasti muistan sen kuin eilisen, että kun mä olin siinä lukiossa, ja olisin kun vielä ollut tyyliin englanninkielistä tunnilla, ja sitten puhelin pärähtää siihen tunnin aikaa, ja anteeksi opettajat, ei saa katsoa tietenkään puhelinta tunnin aikana, mutta kyllä sit siinä mä katoin, ja Sepolt tuli viesti, ja sitten se laittoi siinä, että joo, että kiinnostaisi, kun sä lähtee Projin tiimiin, ja sitten en mä meinaa niin pysy housussa, niin siinä tunnilla kyllä, että se oli ihan sairasta kyllä siihen aikaan, että se niin kuin tavallaan pääsee niin kuin edustamaan nimenomaan sitä kiekkomerkkiä tuommoista, niin kuin missä Seppo on vielä ketään kattonut ylöspäin, niin se oli kyllä, se oli aivan huikea juttu. Muistatko sä sun ensimmäisen palkan, minkä sait Prodigyltä? No jos sitä palkasta voi kutsua ekana vuotena, taisi olla tyylillä niin 100 kiekkoa ja sitten bagi ja vaatteet. Voisiko ollut tuommoinen perus tämmöinen niin kuin aloittelijadiili niin sanotusti. No mutta onhan toi jo paljon parempi kuin vaikka jos miettii Sepon ekaa diiliä, oliko se Discmanilta 25 kiekkoa ja paita? Joo, no joo, kyllä. Siihen verrattuna joo, on se vähän parempi. Mutta on siinä muutama vuosi menty eteenkin päin, että siinä tietyllä tapaa. On se kuitenkin 100 kiekkoa bagi ja vähän vaatteita, niin kyllähän sillä pääsee jo pitkälle tuossa iässä. No pääsee, se on ihan totta. Ja sitten vuosi 2016 ja päästään tänne, mennään käymään nyt tämä kenkäepisodi ekana läpi ja Turun SM:t. Oi, nyt mä muistan, joo. Niin, tässä on hauska tarina SM-kisoista. Sähän olit siellä viimeisellä kierroksella oltiin lähdössä ja mä en ole itse asiassa kisassa ollenkaan mukana ja mä olin kädinä jollekin siinä aamutuimaa tai lähdettiin jotain tekemään. Sun muuta. Ja sitten mä lähdin sitten pihalle ja katselin, että tuossa on joku kengät ollut koko yön tuossa pihalla. Ja satanut aika paljon vettä yöllä, ei siinä mitään. Ja sitten mä käännän ne ympäri, niin sulla oli haiksit silloin. Sä pelasit, taisit pelaa haikseissa ja haiksin tiimissä silloin. Ja haiksithan pitää oletetusti vettä aika hyvin. Ja ulkopuolella sekä sisäpuolella. Joo. Ne oli piripintaan muistaakseni aika lailla vettä täynnä. Sitten me vaan tarvittiin, joku otti snapin siitä. Käännettiin ympäri ne kengät, sieltä tuli ihan älyttömästi vettä, laitettiin takaisin ja lähdettiin snappi sulle. Sitten sä heräät aamulla, että jaa, mulla on kengät aika märkänä. Ja sitten kerroksä tästä loput, että mitä sitten sun kengille kävi ja miten sun peli lähti kulkeen sitten sen jälkeen? No ei, kai siinä siinä sitten heräätiin ja katsoin, avasin Snapchatin siinä aamulla ja kyllä sitten tuli tajuttu, että jahas, että nyt on muuten aika kusinen paikka, kun eihän mulla ollut toisia kenkiä messissä reissussa, että kengät oli siis ihan niin kuin 100% läpimärä, että ei niillä pystynyt pelaamaan sille. Tai jos olisi lähtenyt pelaamaan, olisi ollut erittäin epämiellyttävä. Ja sitten kun haiksit siihen aikaan paino tosi paljon, ja mietit, jos tuommoiset painavat kengät vielä on täysin kastuneet, niin kuin paljon ne sen jälkeen painaa. Niin, ei mitään, onneksi oli serkku, justi tämä samainen Mikke, joka sitten mut lajiin sitten tutustutti, niin hän oli mulle kädinä koko kilpailuajan, ja sitten ei muuta kuin puhelinta kouraa ja soitto Mikelle, että hei, että ei sattuisi kenkiä olemaan. Ja sitten mä sain siltä sen käytetyt Freebuckingat, semmoiset Salomonin Speedcrossit, jotka oli ihan loppuun niin kulutetut sillä, että ei ollut käytännössä niin kuin nappulut pohjaisena ollenkaan. Ja no niin, mä pelasin sitten SMien viimeisen kierroksen. Ja kyllä se aika hyvin meni sitten, että kyllä mä top 10 itteni pelasin sitten kaiken kaikkiaan. Niin, että ei ollenkaan huono niin sanotusti. Ja muistaakseni ne oli vähän liian isokin sulle ne kengät. No saattoi olla just puoli kokoon ehkä, kyllä on vähän liian isot joo. Mutta sä pelasit niinku niillä kengillä, sä pelasit kuumimman kierroksen siihen vielä finaalipäivää. Ihan hyvin niillä kengillä. No ei ne kengät niin paljon vaikaa. Niin ja siis on se, niin miettii vielä niitä speedcrossia, niin mulla taisi näihin vuosien kanssa olla speedcrossia, niin kun ne nappulat, siis kun ne oli ihan järkyttävän pitävät ne kengät. Niin se oli kyllä. Ne puolisenttiset sentinkokoiset nappulat alla, niin sitten itsellä kulukaudessa ne puhki. Kyllä. Niin se voi olla jopa paremmin, että oli vähän kulunut, että ei ole ihan saman tien lähtemään semmoisella. Joo, kyllä mä muistan siellä, että oli just se yö oli satanut, niin kenttä oli aika märkä kyllä silloin vielä. Kyllä tuli pari liukastumista otettu, sen mä muistan kyllä, mutta joo, ei voi olla, että oli ihan hyvä homma, mutta ei ne kengät näyttänyt vaikuttavan hirveästi tekemiseen. Joo, se oli hauskaa, kun me
sitä ruvettiin sitä sun kierrosta seuraamaan, niin todettiin vaan, että ei siinä varmaan kengillä ihan hirveästi vaikutusta näköjään tuohon pelitaitoihin, että äijä painaa kyllä vieraillä kengillä vähän lompsuu vielassa ja kyllä, sun muuten ilman nappulat, niin hälytetä rundiin siellä menemään. Kyllä. Se on ihan sairasta katsoa sitä tulosliuskaa. No, miten sitten, ennen kuin mennään tuohon sen vuoden EM-kisoihin, niin mikä tavallaan se oli se sun ennakko-oletus, tai niin kuin ennakko-asetelmat, kun sä lähit niihin kisoihin? Siinä kaussa oli kuitenkin mennyt ihan ok, että siellä tuli Pro Tourille 10 sijoa ja SM-kisoissa tosiaan 10 sijaa, muutamat avoimen luokan voitot, niin mitä sä itse lähit hakemaan niistä EM-kisoista? Tässä EM-kisoissa itse asiassa hauska tämmöinen tarina. Se menee sillä lailla, että en muista, oliko Lahden Pro Touri 2 tai 3 viikkoa aikaisemmin ennen EM-kilpailuja. Mä olin siellä pelaamassa, mä pelasin todella huonosti. Mä pelasin siis todella, todella huonosti, ja mun drive oli siis aivan hukassa siellä. Mä muistan sen jälkeen sille, että ei vitsi, että mulla on EM-kisat 2-3 viikon päästä. Että ei tässä niinku, ei tällä drivella mitään mestaruutta laita voittamaan, ei todellakaan. Ja sit mä muistan, että mä sen ennen 2 viikkoa ennen kilpailua mä kävin niinku tyyli joka päivä kentällä tai silleen, että oli todella niinku kenttä treenipainotteinen. Mä haluan saa sen drivin takaisin kuntoon ja sen toistettavaksi. Ja sitä mä hakkasin silloin sen koko viikon ja pari viikkoa ja sitten mentiin EM-kilpailuihin. Ja kyllä mä muistan, että kyllä mä olin ennakko suosikkeja Rikun kanssa ja Vinkin Rikun kanssa, että meillä oli korkeimmat reitingit ja taisi olla itse asiassa Jasper Heinokin vielä siellä kaverina. Meillä kolmella oli korkeimmat reitingit. Kyllä siinä povattiin kyllä aika semmoista niin mitalisadetta Suomeen, että kyllä sitä oletettiin ja haluttiin, että olisi niin kuin ainakin kaikki suomalaiset löytyisi sitten top kolmosesta. Ja niinhän se olikin, että kaikki me kolme löydyttiin sitten top kolmesta viime tinkaan sitten, että se oli sitten, järjestys meni sillä, että Jasper oli kolmas ja minä ja Riku metin sudariin ja mä sitten Riku voitin sudarissa ja se oli sitten järjestys. No, tässä täytyy ottaa, mä muistan, itse olin katsomaan sitä ratkaisuväyliä. Raaseporin Helmessä oli itse kisamassa samaan aikaan ja katsottiin väliaikalla autossa Yleltä silloin sitä ratkaisuita, kun Kyllä. Se tuli Yleltä silloin lähetys ja siellä kannustettiin kaveruksia, hyviäkin ystäviä Väinö Mäkelä ja Riku vinkkii silloin, että ei oikein tiedä kummalle sitä. Siinä oli totta kai 5 tallaa ja siinä oli vähän epätasapaino siinä kenen puolella. No, se ottaa ehkä mennä Rikulle niin sanotusti, mutta niin. Ei se mitään. Kyllä, mutta miten siinä niinku kisassa mentiin tähän tilanteeseen, että ratkaisuväyli lähettiin? Muistatko mitään? Meni. Nyt on miten se menikään? Se oli, mä muistan sen ennen sudaria. Mä muistan kyllä sudarin tapahtumaan. Mä muistelen ainakin sen, että 18 väylällä kävi sillai, että olisikohan Rikulla, ei Rikulla ei ollut voittoputti, Rikulla ei jappas. Ja niin Jasperilla oli se paikka, että se oli puttaas ylämäkeen joku 10-metrinen tai joku 8-metrinen. Ja se puttaas sitten keskellä koria ja keskeltä pihalle. Ja Jasperi tippui tämän keskeltä sylyn takia pois sudarista. Ja mä Rikunkaan lähdettiin sudariin. Ja sitten sudari lähti sillai käyntiin, me pelattiin 18 uudestaan. 18 vai, olisiko ollut, ei kun 17 ekana jo. Sitten molemmille paarit tai bogit, en muista. Sitten mentiin 18. Mä heitän ihan todella kauas OB:lle, sillä niin kuin ihan niin kuin hevon itteensä niin sanotusti. Ja Riku heittää rinkiin, se, olisiko heittänyt jopa rinkiin? Ei heittänyt rinkiin, okei, se heitti väylälle. Sitten se laittoi lähärin rinkiin. Ja sillä välillä oli se sääntö, että jos heität OB:lle avauksen, niin dropparille. Droppari jossain 50-60 metrin päässä. Ja mä tiesin, että okei, mun on pakko yrittää laittaa tästä dropparita sisään, että mulla on mitään saumaa Riku vastaan, kun se on puttaas paaria ringistä. No, ei mennyt, mä just jäin johonkin 10 metriä, 9 metriä. Riku meni tyyli eka vielä puttaamaan, puttas yläpantaa. Mä olisin, että hetkinen, mä oon vielä elossa tässä näin. Laitan putin sisään sieltä, molemmille bogit korttiin ja sitten mennään seuraavalle väylälle. Sitten se taisi mennä sillattiin, että mä laitoin sisään, Riku laittoi OB:lle, mä leijappasin ja nostin mestaruuden. Jotenkin tolleen se saattoi mennä jo. Joo, todella. Se oli todella sekavaa se touhu silloin. Ja joo. Se oli vähän sellaista, että junnu pelailee siellä ja katsotaan, mitä se tapahtuu. Kaikki on mahdollista, mutta... Kyllä, se oli vähän sellaista sekoilua, mutta onneksi nyt päätökseen. Joo, jossain vaiheessa, ettei vieläkin pelata niitä sudareita. Kyllä. Mutta miten se oli silloin hyvää ystävää vastaan pelata niitä sudareita? Miltä se tuntui? No siis, hauski tässä on vielä se, että me oltiin vielä majoituttu samassa paikassa, me oltiin monta kisaa siinä samana vuonna pelattu yhdessä ja majoituttu samoissa ja menty yhdessä samaan reissuihin, niin on se aika hauska silleen, että okei, nyt ollaan tässä hetkessä, että sitten ihan sama, kumpi nyt missaa tämän putin, niin se jää niin kuin pois mestaruudessa, että toisessa tulee Euroopan mestari ja toinen hopeamitalisti, niin oli se, ei se ehkä sanota näin, että en mä ehkä haluaisi pelata mun omaa kaveri vastaan sitä, niin kuin sitä mestaruustaistelua.
mutta se oli mitä oli ja se kääntyi tällä kertaa tällä tavalla. Ja edelleen olette hyviä ystäviä. Että kyllä, ei, tämä ei ole mitenkään rikkoa ystävyyssuhteita. Mutta nyt pitää kysyä, että mikä oli EM-kisojen salaisuus? Tämä tuli eräältä kuuntelijaltakin ehkä tämä kysymys. EM-kisojen salaisuus. Kyllä se oli ainakin finaalipäivänä se oli kädi. Kädi oli ihan ehdoton. Petri Virtanen oli silloin kädinä mulle ja se oli ihan niin kuin, hän ajoi itse asiassa Jyväskylästä asti finaalipäivälle kädiksi mulle. Ja se oli ihan niin kuin ehdoton keissi. Ja sitten oli vielä toinen puskuputta, oli kans kädinä. Salaisuutena siihen oli tähän niin kuin menestykseen, niin kyllä mulla oli kaksi kappaletta, oli kyllä todella, todella kovia kädejä. Puskaputteesta oli, muistaakseni mulla oli Kolari Ville, oli ainakin kädämässä, ja sitten finaalipäivänä oli sitten Virtasen Petri, joka on erittäin tärkeä henkilö niin kuin ylipäätänsä niin kuin mun frisbeegolfuralle ja tavallaan, että ollaan todella paljon oltu tekemisissä silloin, kun asuin Jyväskylässä, ja jos Petri tätä kuuntelee, todella paljon terveisiä kyllä, että on hienoa, että ollaan päästy pelaamaan paljon ennen ja näin edespäin, mutta joo, kädit oli todella tärkeässä roolissa mulle. Mutta myös tässä on myös ehkä haettu tällä salaisuuksella tai kysymyksellä sitä, että teillä on joka ilta ainakin sauna päällä siellä, ja tehän olitte muistaakseni joku kaveri mummon luona, joka asui jossain muualla sen hetken aikaa. Ja kyllä. Sitten ainakin muistelisin, että jollakin kisareissuun lähdettiin tämän jälkeen, että muistelitte Suomi-räpin järkelle, että biisit ulkoa. Kyllä, ja tässä oli vielä, muistan sen, että Rikun kanssa ja Hämeen Joonatanin kanssa, eka homma oli se, että saanottiin bogit pois, ja toinen homma oli se, että me piti Suomi-räpin järkelle, että se olisi todella kova. Piti aina jatkaa sitä, miten se meni, ja siitä sai pisteitä. Niin nämä oli todella tärkeät avaimet, kyllä sitten voitto. ja eräs kertoi, hän voit arvata, kuka nämä kertonut nämä taustat tuolta reissulta, niin pitikö kellot liian kovaa ääntä? Kellot? Mä en kyllä muista. Okei, tämä oli sitten joku tornihuhu, mikä... Voi olla tosiasia, mutta voi olla unohtunut myöskin. Mutta siis hyvä reissu, ja pitää nyt muistaa, että miksi se meni se sudari vähän sekoulun puolelle, niin sehän tuuli aika paljon siellä Oulussa. Kyllä, se oli siihen. pahimpia myrskytuuli, missä mä ikinä olen pelannut. Onko pahempia kuin Amerikan tuulet? Kyllä mä sanoisin, että se yksittäinen hetki, kun ollaan siinä meritoppilaan, olisiko se ollut joku vitos tai kutos väylä, kun ollaan just meren vieressä, niin kyllä se on yksi saarampi hetkiä kuin tuulee ikinä, missä mä olen pelannut. Siinä ei ole mitään järkeä oikeasti. Kyllä siinä niin kuin, tavallaan siinä jää kaikki Amerikan tuulet niin kuin hetkellisesti niin kuin, tiiäks, taakse. Mä muistan kanssa, katoinko mä sitä avoimen luokan loppuratkaisuita just Yleltä. Olisiko se peräti mun joku eka niin kuin frisbeegolf-kokemu? No ei varmaan nyt eka, totta kai YouTube aikaisemmin, mutta niin kuin kisajuttuja suomalaisia katsoa. Niin, ne tuulet siellä tolppilla, se myrsky oli päällä ja sitten katsomaan, että tämä on niin pervolla tavalla kammottavaa. Että... Kyllä. Muistako siltä reissulta mitään hauskaa tapahtumaa, mitä se tuuli olisi tehnyt sun heitoille esimerkiksi? Ei ollut mitenkään ainakaan mitään semmosia ihan älyttömyyksiä, toki parilla väylällä, kun heitettiin sillain niin kuin sen meren sivussa, että tavallaan oikeat vasemmalle tuuli tosi paljon, niin mä taisin heittää mun bagin vakamakiekon silleen ihan flättinä vaan. Ja sitten heti kun se kääntyy hyssen puolelle, niin se tavallaan tuuli nappaa se kiekon pohja ja heittää se ihan niin kuin tavallaan hemmetisti vasemmalle, että siinä oli ihan mahdoton silleen niin kuin periaatteessa sitä sun manipuloimalla sitä kiekon lentoa, että sä saisit jotenkin se tuulenkaan pelattu, niin ei siinä ollut niin kuin periaatteessa niin kuin mitään saumaakaan. Ja sen mä muistan kanssa sitten, kun mä heitin jollain väellä, missä oli ihan täys vastatuuli, mä heitin mun vakaimpaa H1-bagissa semmosia ihan kunnollisia todella ylivakaa, niin se lensi kuin joku tiippari, tiedätkö, että silleen suoraan kaunis mini feidi. Joo, onneksi en ole joutunut pelaamaan tuollaisia tuulissa. Että pitää vähän lukea tuulia tai sitten toivoa vaan parasta, sekin on. Kyllä. Mutta sitten sä kävit hakemaan vielä kauden lopuksi vielä junioreiden SM-kullaan sitten. Peurungasta kotikisa. Ja oliko jopa ensimmäinen, sitten vielä syksymällä, kun EM-t oli kisattu ja pelattu, ja niin sitten pystyi ottaa rahaakin jo vastaan. Joo, sitten SM-kilpailujen jälkeen sitten mä pelasin vielä kaksi kisaa. Muistaakseni, olisinko pelannut kaksi kisaa. Taisi olla joo, mä pelasin ainakin Messukylässä Pro Discus Openi Tampereella tai siellä päin, niin sieltä mä otin ainakin voiton.
Ja olisiko, joo, ja sitten Laukaa olisiko, Open. Voitiko Open. Senkin? Joo, ottanut rahat sieltä. Joo, kyllä. Pois. Joo, ja mä muistan sen messukylän, se oli niin kuin tosi semmoista liekittämistä. Mä pelasin niin kuin tyyli 2 vikaa kierros, mä pelasin, taisin pelata joku 1040 keskiarvolla. Ihan niin kuin siis ihan käsistä lähti se pelaaminen siellä, että se oli tosi, tosi kova pelaamista. Oliko siinä sellainen hetki, että näinkö helppoa tämä pelaaminen? Joo, kyllä se oli sillä, mä taisin voittaa jollain just 10 heitolla. Oli siellä nyt kovin avoimen pelaaja oli paikalla sillä, niin kyllä mä olin siellä vähän, että no joo, että eihän tässä. Kiva lopettaa kausi tähän. Juuri näin, juuri näin. No siellä toisena Antti Mertanen ja toisena ollut jaetulla Antti Mertanen ja Lukas Rokkanen. Messu kyllä. Mut avoimessa silloin tosi kovia pelaajia. Kyllä. Sittenhän sun pro-ura alkoi siitä. Joo. Syksystä. Periaatteessa. Kyllä. Periaatteessa joo. Ehkä mä enemmän niin kuin katsoisin 2017 vuotta. Siitä se oli ehkä niin kuin virallisesti lähti käyntiin. Mm. Joo. Kyllä, sittenhän siellä oikein kierretty kunnolla, siellä on menty kisasta toiseen oikein hulapalolla ja rahaa otettu vastaan. Ja mitäs sulla on siitä vuodesta mielessä? Syksyllä lähdit Amerikkaan ensimmäistä kertaa. Mitäs sitä ennen? Joo, se vuosi oli sille jännä, että alku oli aika hidas, sanotaan näin. No ehkä ei hidaskaan, mutta aika tasasta semmoista, aika, niin, mä sanoin sitten aika tasaista semmoista ihan ok suorittamista, ei mitään semmoista niinku tajunnan räjäyttävää. Että siellä vähän niinku odotettiin semmoista niinku ruudin räjähtämistä, että, ja se vaan sytyslangan niinku syttymistä. Ja se tapahtui sitten Skellefteå Openissa sitten keskikesällä muistaakseni. Ja siellä oli noita Amerikan ihmeitä oli kanssa siinä kisassa, ja Riki taisi voittaa, Nissinen oli toinen, mä olin kolmas. Ja mä johdin sitä kilpailua ennen kuin lähdettiin finaalirundille. Se oli semmoinen niin kuin, vähän niin kuin voisi sanoa niin kuin breikkikisa, että mä niin kuin breikkasin siinä kohtaa Suomen kärkeä. Ehkä jopa voisi sanoa, että Euroopankin kärkeä osittain sinä vuonna. Niin se oli ihan semmoinen selkeä hetki. Ja sitten niin kuin kaikki kisat eteenpäin niin oli semmoista tosi vahvaa, kovaa suorittamista koko loppukauteen asti. Joo, kun tää katsoo itse sun pelkää sivua tässä hetkellä, niin sitten Euroopan Openi pari viikkoa siitä, niin 7. Q-Openi toinen, Pro Tourilla Porjus 4. SM:s hopee, taas sun ensimmäinen SM avoimen niin kuin mitalli. Kyllä. Ja sitten Vauhtipyörä Openi 1. Ja sitten sen jälkeen se on pelkkää podiumia melkein tullut sitten siitä Celestia Openin jälkeen. Et ihan huikea. Sitten syksyllä Amerikan maalla. USDGC. Mistä sä sait tämän paikan? Sait Euroopan Openista. Euroopan Openista, joo. Ei ollut Celestia Open silloin. Mutta miten se reissu meni? Sieltä saatiin paikka, muistat, että lähdin Kuitusen, Juhani Vainion ja Erik Aallon kanssa lähdettiin reissuun. Ja se oli ihan hieno aika, oli eka kertaa Jenkeissä ikinä. Ja oli ihan semmoinen kunnon turistireissuhan se oli periaatteessa. Että vähän katsottiin mestoa ja käytiin choppailemaan ja vähän pelattiin rispiitä ja näin edespäin. Että kyllä se kiva oli ja oli eka kertaa pääsi niin kuin vähän katsoa, minkälainen on se iso maailman meno. Ja ei se kisahan varmaan aikaero ja kaikki muukin ja semmoinen, että kun sä meet sinne Jenkkeihin, sä meet pelaamaan sen yhden kilpailun, niin tavallaan siihen ehkä saattaa kohdistua liikaa paineita, vaikka sä itees haluais kautta itees osaa ajatella, että sä niin kohdistaa sen paineita, mutta kun sä meet pelaamaan vaikka yhden vaan 2 kisaa vaan sinne lättääkö toiselle puolelle, niin kyllä se väistämättäkin menee sillä että sä asetat itsellesi liikaa paineita siihen, tai ainakin tiedostamatta. Se ei nyt ei mennyt ihan niin kuin parhaiten, mutta sanotaan näin, kyllä mä oon ollut aina sitä mieltä, ja mä muistan, että olisiko Seppo sitä maininnut kanssa, että USDGC:ssä ei voi ikinä pelata hyvin ensimmäisellä kerralla, paitsi Niklas Anttila. Ja Joona Heinänen. Niin ja Joona Heinänen, kyllä. Mutta kyllä niin kuin kaikki muut, ketä on ollut USDGC:ssä, niin kaikki on niin kuin ryvennyt sillä melkein ensimmäisellä kerralla, että ei ole pelannut hyvin. Mm. Mäkin pelasin silleen niin kuin ihan kohtuullisesti 36 siellä, eli se oli ihan, mä sanoisin, että se oli sille vuodelle ihan ok kyllä. Pääsin rahoille ja näin, niin se ei mahtava, ei hyvä, mutta keskinkertainen. Kyllä sielläkin on Väinö Mäkelällä ensimmäinen kierros niin kuin sukellettu sillä oikein, että se on haettu oikein pidemmän kaavan kautta sitä menestystä, että sitten on 10 heittoa heitetty pois sitten seuraaville kierrokselle, että on se varmaan kauhean paine lähteä siihen kisaan. Joo, mä muistan, mä olisin tyyli ollut joku viidenneksi viimeinen ensimmäisen kierroksen jälkeen, että ei siellä joku pohjanotero, sitten oli se, että no niin joo, että ei taas mittaa, että lähdetään kairaamaan täältä ylöspäin, ja sitten mä sitten aika hyvin sitten kairasin 36 siellä sieltä ihan niin kuin pohjamudista, että kyllä mä olisin tyytyväinen sen nousuun, mutta toisen eka kierroksen voinut pelata paremmin jo. Totta kai. Mutta sulla itse asiassa, mennään nopeasti, se, että sullahan oli aikoinaan sitä vähän ongelmaa, että eka kierrokset oli vähän heikompia kuin muut. Joo. Muut, ja sittenhän se tuolla
Oulun SM:ssä sit oli sillä lailla ekan kerran, kun selostettiin Timon kanssa. Mä sanoin siinä ekan kierroksen jälkeen lähetyksen, että nyt Väinö Mäkelällä on pitkästä aikaa ensimmäinen kierros ihan huipussa, että nyt on Väinön vuosi. Ja sitten se sitten tuli, mutta onko sä tietoisesti tehnyt hommia tämän asian kanssa, että se ensimmäinen kierros on parantunut sieltä? Joo, kyllä siihen tuli laitettu vähän sille efforttiin, kun mä muistan aina, että eka kierros oli semmoinen, että annettiin vähän niin kuin legendaarisen sanonnan mukaan, että first week if the seam, then we pull the matto alta tyylisesti. Niin tota, se oli sinä vuonna oli aina sitä, että eka kierros ihan penkialle, sen jälkeen niin kuin ihan, niin kuin ihan siis käsittämätöt liekkii sen jälkeen. Se oli, en tiedä mistä johtui silloin, että jotenkin ehkä ei ollut vielä valmis sen kisa ja lähti vähän niin kuin henkselipaukkuen se kisa, vähän silleen niin kuin liian rennoin mieli, että ei. Mä kutsuin sitä, kun mä oon tehnyt nykyään tuon mentaalivalmentajakaan hommiin, niin mä ollaan käyty tätä asiaa läpi. Mä silloin kutsuin, kun mä tätä asiaa käytin läpi, niin mulla ei ollut semmoista jahtia heti ekalta kierrokselta lähtien. Semmoista niinku just underdogi tavallaan altavastaja asetelmaa. Niin se oli se ehkä, mitä mä aina kaipasin sinä vuonna. Että kun mä pääsin vähänkin siihen fiilikseen, niin se oli sitten meno sen jälkeen. Joo, mä muistan, että me tarvittiin puhua silloin Tampereella 2020 vuonna tästä, että et sulla on vähän sellainen fiilis, muistit, puhuttiin silloin reissulla, oltiin kilpareissulla kanssa, niin mä sanoin, että sulle silloin jo, että jahtaa jo silloin ekalla kierroksella sitä, että sä oot jo 10 heittoa niitä muita jäljessä. Kyllä. Me puhuttiin tästä asiasta silloin, mutta onneksi oot mennyt ammattilaisen kanssa. Mutta tekikö tämä ensimmäinen Amerikan reissu sulle sen, että susta voisi tulla ammattiurheilija tässä lajissa ihan koko päivän? Ensimmäistä kertaa mulle tuli niinku noin ajatukset päähän, tuli 2016, sen jälkeen muuten Euroopan mestaruus. Silloin mä tiesin, että okei, mä pystyn tulla ammattilaisesti tässä lajissa. Se oli se niinku ensimmäinen hetki, kun mä tajusin sen. Sen jälkeen mä aloin sitten tekemäänkin enemmän niinku ihan punttisalin puolella fysiikkatreeniä sen heti seuraavan talvena sitten, joka varmasti on mahdollistunut tämän 2017 vuoden tapahtumia. Loistava. Mentiin vuosi liian myöhäistä tähän kysymykseen, mutta ei se mitään. Tämä 2018 vuosi, niin sehän oli se vuosi, kun satit ekaa kertaa ton Suomen Pro Tourin kokonaisvoiton. Niin mihin sä asetat sen sun omalla tämmöisellä arvoasteikolla? Ja miltä se tuntui tavallaan nyt olla sinä vuonna se ehkä kokonaisvaltaisesti Suomen paras pelaaja, eikä vaan yhdessä kilpailussa? No siis sinähän vuonna se oli vähän semmoinen, että en mä ainakaan itse ollut ajatellut sen yhtään kauden aikana. Ei mulla olisi yhtään mitään hajua, missä standingissa me mennään ennen finaali osakilpun Lahdessa. Ja ei mulla ollut mitään hajua, että kuinka hyvin mun pitää pelata, mä voitan koko kisan. Ja se oli vaan se kisan jälkeen, että mä kuulin, että sä voit koko tourimassa. No, come on. oli vähän just, että no, jippikaa, jee, let's go. Se vähän niin kuin, että ei siinä ollut mulla hirveästi painoarvoa ainakaan sinä vuonna. Sillä se ei ehkä ollut myöskään semmoinen niin iso juttu, mitä jahdattiin kuin versus sitten 2019, 20, 21 vuosina. Niin, tai itsellä ainakaan. Niin joo, ei siinä ehkä sinä vuonna ollut niin sanottu suurta painoarvoa, mutta sitten kun näin jälkeen ajattelin, kun mä olin silloin 18 vuonna, alkuvuoden mä olin Intissä ja tälleen, ja sen jälkeen sai tuommoisen kauden pelattu, että oli kuitenkin Pro Tourin voitto, niin kyllä siihen sai tyytyväinen olla kyllä. Ja kuinka niin kuin korkeassa arvostat nämä sun Pro Tourin voitot, nämä neljä, mitä sä otit kuitenkin tuossa aikaisemmin, tai tämän jälkeen sitten otit pari lisää niitä? No siis kyllä mä niin kuin, no eihän niitä voi verrata Suomen mestaruuteen, koska Suomen mestaruus on Suomen mestaruus, mutta toki sä voit vähän antaa niille jonkin sortin painoarvoa sille, että jos sä oot kuitenkin kisannut ne neljä tai kolme kisaa sen verran tasaisella tasolla, että sä oot niin kuin ylivoimaisesti niin kuin kaikista niin kuin tasaisin verrattuna muihin, niin kun nämä 17, 18, 19, 20 vuodet, kaikkina vuosina, niin kun Suomen mestaruus mua kiertää aika kaukaa, tai no ei edes kaukaakaan, mutta kiersi mua, niin kyllä mulla melkein itsellä menee vähän niin kuin samaan melkein kastiin sille Suomen mestaruuden kanssa, koska kyllä mä sen tiesin itse sille, että mä olin siinä kohtaa tavallaan yksi Suomen parhaimpi pelaaja, mutta se just, että mä en vaan pystynyt sitä niin kuin se Suomen mestaruuskisoin sitten asettaa itselleni sitä niin kuin semmoista kunnon tavoitetta ja se, että saada se tavoite ja tavallaan ylipäätään kisata siinä hetkessä just nimenomaisessa kisassa sitten hyvin. Ja se vaan kertoo sitä, että mä en ollut valmis olemaan Suomen mestaruuteen, mutta kyllä mä kuitenkin omassa päässä laitan niin kuin aika ehkä ihan yhtä korkea, mutta aika lähellä ainakin Suomen mestaruutta. Sulla oli tällä kaudella myös SM-pronssi ja EM-pronssi. Et muistatko näistä kisoista, että miten nämä kulki? Joo, No toi SM-kilpailut silloin 18 oli aika karvas kisa, kun mähän johdin tosiaan kolmen kierroksen jälkeen.
oli niin kuin pedattu, oli mua varten se SM-kilpailu, mutta sanotaan näin, että sulettiin kuin jäätelö Saharaa niin sanotusti, että tästä mä oon tehnyt YouTube-videonkin tällä aiheella justiinsa ja just miettinyt sitä, että minkä takia näin kävi ja ei oikeastaan, niin kuin äsken sanoin, että mä en ollut vaan valmis silloin vielä, että ei vaan vielä ollut se pääpeli, ei ollut semmoista, että olisi pystynyt sen tilanteen händläämään ja en mä tossa tilanteessa toisaalta ollut myöskään ollut, että mä olisin mennyt johtoasemassa SM-kisoin viimeiselle kierrokselle aikaisemminkaan, että se oli karvasta, kyllä mä olin tosi pettynyt ja kyllä siellä saattiin muutama kyynelkin vuodattaa sitten se kisakierroksen jälkeen, mä olin todella rikki oikeasti sen jälkeen ja pettynyt, mutta urheilu on urheilu välillä ja heti seuraava viikonloppuna sitten kirkastettiin mitali Turun Pro Tourilla. Mutta sitten EM-kilpailuja ja EM-kisossa se eka kierros oli taas vaikea, mä taas löysin itteni sieltä joku 50 eka kierroksen jälkeen ja mä taas mietin silloin, että jaha, taaskotaan tätä samaa potaskaa, mitä oli viime vuonna, mutta taas jostain löytyi kirivaihe, pelasin 2 hot roundia putkeen siitä, toinen ja kolmas kierros ja sitten löysinkin finaalirundilla, mä löysin itteni kakkos vai kolmos sieltä, pari heittoa kärjestä vaan ja sitten finaalikierroksessa taaskaan ei ihan niinku, ei pystynyt pitämään semmoista jahtivaihetta, semmoista kupoli ihan täysin kasassa, niin sitten se oli sitten kolmas sija siinä kohtaa. Oli se ihankin hyvä sijoitus, mutta kyllä siinäkin oli voitoavaimet kyllä, niin kuin Lisotte ja Seppo vastaan kyllä käsis. Mutta tuona vuonna niin kun sä kävit kokeilemassa ja oppimassa siihen voittamiseen niin kuin isoissa kisoissa ehkä, voisiko näin kuvitella? Joo, kyllä näin voisi. Totta kai EM-junnujen ja EM-junnuissa totta kai oot voittanut, mutta sitten on aina avoimen luokan kisat, on aina avoimen luokan kisoja, että siellä on enemmän niin kuin kilpakumppaneitakin myös voittamaan kyllä, sitä kisaa. Kyllä. No miten sitten toi, sä olit lähit syksyksi sitten USDGC:hen jälleen kerran jo. No tällä kertaa sieltä ei tultu rahojen kanssa pois, vaan tultiin Denfin kanssa pois, niin mitä sä voit siitä viikonlopusta kertoa? Mä muistan siitä, se oli niinku viikko ennen tämä reissu, niin mä olin silloin kipeänä, niin koto-Suomessa ja mä skippasin Laukaa Openin, niin kun muutin mennä se pelaamaan silloin. Ja mulla oli kova yskä silloin ja semmoinen aika perus niin kuin mulle semmoinen ominainen flunssa, mikä mulla tulee sitten, kun mä oon kipeänä ja ei siinä mitään. Ja otettiin rohdot naamaan ja lähdettiin Jenkkeihin ja sitten Jenkeis sitten iski vielä pahemmin sitten kiinni sitten se kaiken lentorasituksen jälkeen ja tälleen. Ja lopputulema oli se, että menin käymään lääkärissä siellä, mulla oli alkava keuhkokuume sitten siellä sitten ja se oli sitten sitä kautta sitten otin antibiootteja 3-4 päivää putkeen ja pelasin ensimmäisen kierroksen Ken Climon kanssa ja parin muun sitten kovan tähen kanssa silloin. Pelasin siihen olotilaan nähden, pelasin ihan ok, -1, -2, kun mä taisin pelata silloin. Ja sitten sen jälkeen ajattelin, että okei, katsotaan illan ja seuraava aamu, miten olo kehittyy, että jaksaako ne antibiootit purra vai onko vielä kroppa tarpeeksi vahvoilla sen niin kuin rasituksen kanssa. Ja eihän kroppa ollut todellakaan vielä valmis siihen, mulla oli vielä huonompi olo sitten sinä aamuna, kun mä lähdin pelaamaan, niin sit se oli sillä taputeltu, että jätettiin leikki kesken, ettei tule mitään vakavempaa. Se on ehkä hyvä näin, ja tästä oppineena varmaan, että joo, ei no, en, niin kyllä, jatkossa ei nimenomaan samaista, mutta ei, ennakointi en olisi voinut tehdä millään muulla tavalla, että mä olisin halunnut jättää reissun välinkään, mä olin vähän puolikuntainen, kun mä lähdin sinne, mä ajattelin, että no kyllä mä nyt se lentorasituksen kestän, mutta toisin kävi. Miltä tuntui pelaa Klimon kanssa se kierros? Moni kuitenkin sanotaanko, no uusi pelaaja harva tietää Ken Klimon muuta kuin jostain KC Eagleista tai jostain muusta. Tai siis Ken Climon Eagleista tai jotain muuta, mutta eihän kukaan, niin kuin, kaikki vaan tietää, että se on joskus dominoinut laji. Mutta ehkä niin kuin Syrjäselle, sulle ja mulle, niin se on jo kuitenkin jotain muuta. Joo, kyllä se oli hieno hetki kanssa, että se on kuitenkin lajilegenda, ihan niin kuin yksi ehdoton lajilegenda sillä lailla. Olihan se hieno päästä pelaamaan Kentsun kanssa, ja kyllä se oli vakuuttavaa nähdä sille, vaikka silläkin taas oli ikäisiä kohtaa jo 40 päälle, varmaan 45 jotain sinne päin, niin kyllä se oli vaan vakuuttavaa näköistä tekeminen sille, että vaikka se ihan järin pitkälle enää silloin heittänyt, mutta ei lyhyellekään, mutta sille oli tosi vakuuttavaa. Otitko oppia siltä kierrokselta? No ei, kyllä mä keskityin ihan siihen, vaan että mä en kuole sille kierrokselle, ettei pysty ihan hirveästi oppia. Onhan sekin ihan hyvä oppia, älä kuole kierrokselle. Joo, kyllä. Ai että. Sitten, 2019 kausi, Amerikan vallotuskausi ehkä sun osalta, että alukaudesta muutama kisa ja sitten loppukausi Amerikan maalla ja siinä välissä Euroopassa. Oliko tämä sellainen, että olit suunnitellut alusta lähtien, että nyt lähdetään Amerikkaan?
isolla kädellä vai? Joo, miten kyllä. Se oli sen USDGC jälkeen 18, se oli ihan suunnitelmissa, että joo, lähdetään Amerikkaan ja lähdetään vallottamaan. Mutta mulla noin off-seasonit on ollut tosi haastavia nyt niin kuin tähänkin hetkeen asti, että tulee oltu aika paljon kipeänä. Ja sinä vuonna mä muistan, mä muutin omaa ensimmäisen kämppään 18-19 välisenä talvena. Ja se oli sitten näitä opiskelijakämppöä, kun opiskelin siihen aikaan, ja se oli todella huono sisäilma, ja mä muistan vaan sen talvesta sen, että mä olin niin kuin 4-5 kuukautta, mä olin ihan niin kuin non-stoppina kipeänä jatkuvasti. Oli tosiaan se keuhkokuume, sen jälkeen mä olin ihan vähän terveenä, mä sain mononukleosin, sen jälkeen sitten mä olin taas joku viikon terveenä, mä sain keuhkoputken tulehduksen, ja se oli ihan semmoista rallia jatkuvasti, ja sitten oltiin sitten mun mutsinkaan silleen, että no, että mikähän tässä niin kuin on, ja mulla on vähän semmoista infektio-astmaattista tausta, niin ajattelin, että no, se on oltava se kämppä. Meni. Muutin takaisin himaa hetkessä aikaa, ja se oli 3 viikossa, kaikki oli ohitte, eikä ollut tullut enää yhtään mitään. Se oli sen talven niin kuin kertomus se, että älä muuta ainakaan vanhoihin kämppiin, ainakaan sitten, että ne voi saattaa vaikuttaa ikävästi terveyteen ainakin itsellä. Ja se oli sitten siltä, se näyttikin se alkukauden pelaaminen Jenkeissä, kun ei ollut päässyt treenaamaan talven aikaa. Oli tosi vaisu ja huono esitys kahden ekan kisaan ja Jenkeissä sitten, mutta semmoista välillä ei voi terveydelle ei maha mitään. Siinä sitten, just niin kuin sanoit, Euroopassa ja sitten loppukausien käsit, se menikin jo tuossa todella paljon paremmin sit siitä sitten eteenpäin. Juuri näin, mutta pakko tarttua tuohon, kun sä mainitsit opiskelijajutun, niin voiko kertoa nyt, että miten tämä sun opiskelijaura nyt lähti liikenteeseen, miten sä hait ja minne hait, ilman tietoa? No niin, joo. Ennen Inttiä. Joo, silloin kun mä valmistuin lukiosta, mä hain tietotekniikkaa opiskelemaan Jyväskylään, ja mulla taas oli itse asiassa ykkösvaihtoehto, mulla oli tietojärjestelmätiede Jyväskylän yliopistoon. Sinne mä en päässytkään, mutta sitten mulla oli tyyli 2. tai 3. olisi ollut tietotekniikka Jyväskylä, ja mä menin tekemään se pääsykokeen, ja pääsin tietotekniikalle sisään, ja kaikista hauskin, kun aloin opiskelemaan siellä. Eihän, mulla ei ollut hölkäisen pölystä, mitä tietotekniikka edes on, ja mä en edes omistanut tietokonetta. Mä lähdin opiskelemaan. Lähettiin niin sanottu ihan niin kuin syvää päätyä, ei ollut niin kuin mittaa, juu, mitä se ala oikein on. Mutta sain opiskelupaikan, lähdin opiskelemaan ja opiskelin 2 vuotta ja totesin, että ei ole mun juttu ja keskityin täysin Frivoon. Se oli tarina opiskelun osalta, done deal. Niin jäikö sulla jotain pään tältä, sanotaanko 2 vuotta, kun opiskelit tietotekniikkaa, mikä varmaan tässä kontekstissa tarkoittaa aika paljon ohjelmointia. Kyllä. Niin, kyllä. Mitä sulla jäi päähän? Ja muistatko enää mitään? Kyllä mä muistan, kun koodattiin lumiukkoa ja kaikkea muuta. Kyllä noin, koodipätkää, kun väsäsi ja teki, niin kyllä muistin sen, että pienikin virhe saattaa kostata koko koodin toimimisen. Se oli aika perseestä kyllä suoraan sanoa. Että yksi lukumerkki väärään paikkaan ja koko koodin pätkä on pielessä. Mutta voiko samaa yhdistää niin kuin frisbeegolfia, että yksi pieni asia on vinksallaan, niin voi mennä koko heitto solomaan? Joo, se on periaatteessa joo, mutta se on ehkä Fribas sille, että sä voit vähän kompensoida, kun koodinpätkä sitä ei oikein kompensoida. Jos se on väärin, se on väärin sitten. Sitten kun sulla saattaa olla siinä muutama 1000 tai 100 riviä koodia, ja sitten lähdet sieltä etsiä sitä yhtä virhettä ilman, että sulla on mitään debuggeria siinä. Niin kyllä. Mutta joo, se oli sillä, niin, sano vaan. Ei, kun jatko vaan. Ei mulla ollut tulossa mitään järkevää varmaan tuohon enää. Selvä. Joo, siis se oli, kun mä tykkäsin matematiikasta ja tälleen, mä ajattelisin, että tietotekniikka voisi olla kuitenkin, se on aika pitkälti semmoista samantyyppistä matemaattista opiskelua, että sun pitää pään tehdä toistoa, että sä opit sen jutun. Ja mä ajattelin, että se voisi olla mun juttu, mutta ei sitten ollut. Ja semmoista päättelykykyä, mikä toimii, jos on hyvä matiikassa. Kyllä, juuri näin, ja mä olin tosi hyvä matiikassa silloin lukiossa ja näin. Mutta ei, se ei lähtenyt sitä mulle ikinä, ja sitten varsinkin se, kun Friba oli niin suurella siinä niin kuin samaan aikaan, niin sit se oli niin kuin aika selvä peli, että se jätettiin unholaan ja keskityttiin Fribaan. Joo, mä muistan näitä hetkiä, kun sä tuskalit sen kanssa, että mitä mä tuon teet koulussa. Mutta, mutta nyt on hyvä valinta ollut. Ja mulla on toni tähän kysymys. Anna mennä vaan. Opiskeluasia. Kai sulla tuli Jyväskylän opiskelijaelämä tutuksi, yöelämä. Kyllä, siellä tuli käyty jonkin verran. Että aika vähän tuli haalareet ulkoilitettua, mutta kyllä sanotaan näin, että Autio Tuomaksen kanssa siellä kyllä pari kertaa käytiin yöelämällä ottaa haltuun, mutta mukavaa oli kyllä. Mutta joo, aika vähän kyllä tuli oikeasti käyty. Mä olin siinä kohtaa, mä treenasin jo tosi päämäärätietoisesti. Päämäärätietoisesti. Dedicated. Kyllä,
Se oli aika selkeätä treenaamista silloin, ja aika, mä muistan silloin vaan, kun mä kyselin silloin sen aikaisen persoantreenit, että jos mä haluan lähteä nyt juomaan, niin mitä mun kuuluu juoda? Sanoin, että on niin vielä, että se kossu vissyy, että siinä on vähiten kaloreita, niin menet sillä sitten eteenpäin. Ja sitä noudatettiin tosi niin kuin raamattukädellä niin sanotusti. Että. Ai että. Siinä ei kyllä makuelämyksiä koettu. Ei todellakaan, mutta joo, no jätetään tämä keskustelu tähän. Se on tehokasta. Se ei ehkä ole näin niin kuin, joo. Ei, ole, ei kuulu tähän meidän vakio-ohjelmistoon. Ai niin, tässä on rekkipää. Ai niin joo. Sen jälkeen, kun sä tulit Amerikasta Suomeen ja flunssat ja kaikki kipeydet oli, niin sä pelasit ihan älyttömän hyvän kauden Suomessa kuitenkin sen jälkeen. Joo, kyllä sen jälkeen tuli pelattua hyvin, että sai niin kuin se pelin kiinni aika nopeasti. Loistavaa, loistavaa. Mutta muistanko oikein, että sulla joskus oli haaveina asua tai elää frisbeegolfissa Amerikan maalle, että onko sulla näitä haaveita vielä olemassa, että haluaisit joskus olla ehkä vuoden päivät ihan kokonaankin Amerikassa, vai onko se siihen, että se on käynti siellä, puoli vuotta siellä ja takaisin Suomeen turvaan? Joo, siis mulla, mä muistan, että silloin mä vähän aloin miettiä siellä tavallaan, se ajatus lähti silloin 18-19 vähän silleen, että pitäisikö lähteä asumaan vuodeksi sinne. Ja kyllä sitä mä paljon mietiskelin silloin, että teenkö näin, mutta sitten se jostain syystä vähän niin kuin alkoi karjuutumaan, varmaan taisi niin kuin koronakin silloin iske päälle ja tavallaan niin kuin se ajatusprosessi vähän niin kuin katkesi niin kuin se kaikki koronan myötä ja tälleen. Ja sitten näin jälkikäteen nyt ajattelu, kun on käynyt siellä enemmän ja ollut, niin kyllä mä oon sanonut, että se ei ole sitten kuitenkaan, jos miettisi niin kuin pidempään aikaista asutusta siellä, niin se ei olisi mun paikka sillä, että kyllä se, sanotaan näin, Suomen hyvinvointivaltiossa niin paljon parempi olla kuin sitten Jenkkilässä, niin kyllä se on hyvin karu paikka sitten monessa asiassakin. Ja kyllä se tälleen tulee menee jatkossakin, että mä teen tämmöisiä pidempiä kertareissuja sinne, jotka kestää sitten just se 2 kuukaudessa sinne vaikka 4 kuukauteen asti sitten. Ollaan sen verran kerrallaan ja tullaan pois, että siinä ehtii kuitenkin integroitumaan se hyvin se yhteisöön ja tavallaan siihen jenkkipelaajia tavallaan vähän niin kuin asettua aloilleen, niin se on ihan riittävä kyllä mulle. Kuulostaa järkevältä kyllä toi, että se vähän on sellainen tunnelma tullut itsellekin, että tähän on ehkä menty, että käydään vaan ja tullaan takaisin. Kyllä, joo se on sitten, mutta pitäisi niin siirtää koko elämä. 2020. Niin. Niin, se on. Niin se voi olla aika vaikeeta näin niin kuin sanotaanko, että no missä tahansa mielessä se siirtäminen on aika vaikeeta. Että siellä pitäisi melkein, totta kai Prodigyn kanssa sä saisit kyllä periaatteessa leivottua sen sopparin niin, että se nyt ei olisi ongelmallista. Että sä saisit sinne sen pidemmän oleskeluluvan tai muuta, mutta onhan se nyt silti ihan hirveä paperityömaa. Ja eikä se nyt välttämättä kuitenkaan sitten, ehkä se on se kestävämpi paikka tänne rakentaa se. Jos et sä tule simppa ja vedä lottonumeroita kupongista ja ländää sieltä vaimoa ja 10 miljoonan diili. Näinhän se on. Mutta koronakausi 2020 sitten. Te lähditte muistaakseni oliko Rättyön kanssa keväällä Amerikkaa vallottaa. Oliko 2 jopa? Kyllä. Joo. Ja siellä reissullahan Niko muistaakseni sulle ehdotti, että rupeat tekemään YouTubea ja sillä tiellä ollaan YouTuben kanssa edelleenkin. Joo, se oli sillä lailla. Muistan meillä. Joo, se oli aika lailla näin. Se oli meillä oli, mä silloin siinä samaisena vuonna 2020, mä liityin silloin Team Power Grippiin ja edelleen edustan Team Power Grippiä, niin se oli silloin, mä muistan sen tiimitapaamisessa oli tämmöiset niin kuin jokaiselle pelaajat tämmöisen niin kuin, mitä aikoo tehdä sen tiimin eteen periaatteessa, mitä sä niin kuin tuot siihen oman korten kekoon, että tavallaan sulla tuo se panos siihen, että sä Team Power Grippissä. Ja mä muistan, että me täydettiin semmoisia lappuja, Niko oli siihen kohtaan YouTubettanut. Sitten mä kirjoitin silloin oman lappuun nimenomaan Nikon innoittamana sille, että mä aloitan YouTubettamaan. Ja tavallaan sieltä se lähti se ajatusprosessi käyntiin. Ja sitten totta kai se oli helppo alkaa tubettamaan, kun Niko oli tehnyt sitä etukäteen jo. Ja sitten vähän niin kuin oli helppo kopioida, minkälaista sisältöä tekee, kun Niko oli tehnyt sitä jo. Ja siitä se alkoi sitten niin sanotusti. Mutta totta kai se on mahdollistanut sulle kaiken näköistä se tupe, mutta nykyään onneksi on sillä lailla päin, että sä oot urheilija ja tupe tulee sitten siinä ohella, jos on tullakseen, mikä on mun mielestä todella hyvä asia, ettei ammattiurheilija tarvitse tupettaa sen takia, että pystyy heittämään ammatikseen kiekkoa. Kyllä. Oletko kyllä. Samaa mieltä, että on ihan hyvä kehitys siihen suuntaan?
Joo, kyllä se on. Kyllä mä sanoisin, että nimenomaan niin kuin on näin, että jossain kohtaa se tupe oli vähän niin kuin ehtona, että mä pystyn pelaamaan niin kuin ammatikseni. Mutta nykyään se, että sillai, mulla on se pohja, että mä pystyn pelaamaan ammatikseni ja tavallaan tupe on siinä semmoista niin kuin tosi tärkeää, semmoista lisäjuttua siihen sitten. Että nimenomaan mennään pelaamisen ehdolle ja tupe tulee sitten tavallaan sen niin kuin jälkeen, että kyllä mä edelleen tätä niin kuin hommaa teen kuitenkin itselleni ja se pelaaminen on kuitenkin se ykkösjuttu, niin siihen, se on, siihen mä annan niin kuin kaikkeni itsestäni ja sitten nimenomaan sitten niin kuin tupe tulee siinä sitten perässä, niin kuin äsken sanoin. Aivan loistavaa, hyvää matskuja pitkään oot tehnytkin, että ja sieltä tuli ihan säännöllisesti kuitenkin kamaa ulos. Ja ihan hyväkin kama. Onko paljon parhaimmalla videolla katsoi? Kyllä se varmaan taitaa olla tuben puolella, on se jotain 350 000 varmaan parhaimmassa videossa näyttökertoja, sitten pitää vielä kyllä toki mainita, TikTokissa on vielä enemmän sitten, TikTokissa mulla on sitten parilla klipillä tai yhdellä klipillä itse asiassa 14 miljoonaa näyttökertaa ja parilla muullakin on sitten jotain 3-4-5 miljoonaa, niin kyllä se on niin kuin näkyvämpi alusta vielä. Huhu, ja sä olit siis, tullut joku vertailu tuossa syksyllä, että sä olit jopa niin kuin Amerikankin pelaajien suhteen aika korkealla tuossa seuraajien määrässä. Oliko tyyli maailman viidenneksi seuratuin frisbeegolfaaja? Mies frisbeegolfaaja? 6 tai 7 taisi olla, jos en väärin muista. No mut siis kuitenkin siinä niinku puhutaan, että selkeästi semmoisessa kärkiluokassa. Kyllä, kyllä. Ja kuitenkin suomenkielisellä niinku sisällöllä kuitenkin pääsääntöisesti. No on se aika huikea sekin saavutus, jos ajattelee tuota sun some... uraa, mutta palataan takaisin urheilun pariin. Mitäs tämä koronavuosi? Oliko hyvä vai huono asia sinun uran kannalta? No siis vaikea sanoa. Sanoisin, että mä silloin 20 alkuvuodesta mulla oli, pelasin 3 kisaa, silloin mä pelasin Wintertime Openin, sitten mä pelasin Memorialin ja Vakon. Ja tämä Memorialis mä pelasin kyllä aivan niinku huikeet peli, mä olin 4. silloin siellä tuolla Memorialissa, kaikkien maailman parhaimpien kanssa, ja se antoi kyllä ostoviittaa tavallaan siitä kaudesta sillä, että olisi niinku aika kova niinku lentokausi tulossa niin sanotusti, että tota, se antoi ostoviittaa siihen, että okei, nyt mennään lujaa, mutta tämä jenkkimantereella, ja harmikseen voi kyllä sanoa, että se loppui vähän lyhyen sen koronan takia, ja no, vaikea sanoa, mitä olisi tapahtunut jenkkimantereella sitä loppukaudesta, mutta kyllä mä pelasin tosi hyvän kauden sitten Suomessakin sitten kuitenkin ja nostin ratinkin aika korkeisiin lukemiin, että en mä nyt sillä lailla voi sanoa, että olisi ollut huono kausi missään nimessä tai että olisin pettynyt siihen, että en olisi päivä jenkkeihin, mutta jättää se kysymyksiä, että mitä olisi tapahtunut. Juuri näin, ja sun korkeimmat reitingit osuivat just tolle kaudelle. 1,36 oli siinä loppukaudesta, että on äärettömyntä suoritusta ollut siinä vuonna ja SM:issä 3. Sippessä eräs Anttila voitti ekarkeudet. Mitä muistat niistä kisoista? Millä fiiliksellä lähit silloin SM? Joo, mä muistan sen, että se oli viikkoa nimenomaan ennen, oli toi Pujon Pro Touri. Ja siellä sehän oli se tilanne, että mun piti voittaa Pujon Pro Touri ja Niklaksen piti olla tyyli top 5 ulkopuolella, että mä pystyn voittamaan Touri. Ja mähän pelasin ihan niin kuin, se oli maaginen kyllä viikonloppuun, pelasin siis todella hyvin heti alusta asti. Mä pelasin yli 1,060 reitin keskiarvolla siellä, tai jotain siis vastaavaa. Ja voitin 9 heitolla kaikki muut siellä, joku -39 tuloksella tai ihan jotain käsistä olevaa tulosta niin sanotusti. Ja mä muistan vaan sen silloin, sen voiton jälkeen, kun mä annan tosi paljon tunteet pihalle, se, että vihdoin niin kuin tavallaan ehjä kisa ja voitin kilpailun, mutta se oli viikkoa liian aikaisin. Tavallaan mä annoin itsestäni liikaa tunnetta pihalle, tavallaan se oli liian aikainen semmoinen, niin kuin, että okei, tämä oli tässä nyt, vaan kun olisi pitänyt sillä niin kuin vielä jaksaa viikko eteenpäin. Ja mä yritin paljon somessa painottaa siinä sitten, kun tavallaan kun tuli paljon onnittelua tälle, että joo, että hei, hemmetin hieno homma, että voitin tämän kisan, mutta vielä niin kuin job is not done, vähän niin kuin tyylisesti sille, että ei ole vielä, kaikki työ ei ole tehty, että vielä on vielä yksi tärkeä kisa jäljellä tässä vielä seuraavan viikonloppuna, mutta eka kierros siellä taas SM-kisossa meni penki alle ja se maksoi sitten mestaruuden multa, että ei vaan saanut sit pidettyä semmoista niinku, ja pää ei jaksanut olla mukana, vaikka kuinka yritti. No sitten mennään vaikka kauteen, niin kuin itse asiassa 2020 kauden loppuun, niin silloin julkaistiin
sun 3 vuoden jatkosoppari Prodigy kanssa, niin oliko toi ihan sellainen ilmiselvä, että niin lähdetään tekemään? Joo, kyllä se oli aika selkeä homma silloin, että olisiko se vielä ollut sitten, että mä just yritän miettiä. 2019 kauden me sainattiin silloin 3 vuoden sopimus. Eli me tavallaan me jatkettiin sopimusta siinä ennen tavallaan, kun sopimus oli niin kuin lähtenyt purkautumaan, tai siis niin kuin loppunut. Niin sitten se oli, siinä oli meillä ihan yhteinen visio, että okei, halutaan jatkaa tätä hommaa. Ja olin saanut paljon näkyvyyttä tälle, niin sai, niin kuin, sai jo vähän parempaa rahaakin sitten Prodigylle sitten, niin kuin, kun tavallaan oli niin kuin merittejä, minkä takia saada sitä rahaa myöskin. Niin se oli ihan luonnollinen polku kyllä siinä kohtaa, ja oli kiva sitten tavallaan sainata just 3 vuoden jatkosopimus. Ja nyt tämäkin sopimus on sitten jo uusittu kertaalleen, niin no otetaan se tähän nopeasti väliin, niin nyt kun se periaatteessa tuossa viime, niin kuin, ei tällä off-seasonilla, vaan edellisellä julkaistiin, että se on nyt sitten 26 loppuun saakka kestävä sopimus, ja paljasti tuossa meille, että se menee tuommoisen suhteellisen korkeista vähintään niin kuin tattarin lukuihin, tai se on se koko luokka. Niin miten tuo sopimus on muuttanut sun elämän? No, ei se niin kuin sanotaan, jos oikeasti näkisi, niin kuin, jos joku pystyisi olemaan niin kuin vaikka mun otsas koko ajan kiinni katsomaan sitä, mitä mun arki niin kuin pyörii, niin ei se ole muuttunut periaatteessa niin kuin mitenkään oikeasti. Ihan sama häslä, ja mä oon kyllä edelleen, että ei raha ei muuta miestä, sanotaan näin. Että, ihan sama sekoilu se on edelleen. Mutta sanotaan näin, että se ehkä mahdollistaa mutta kaikki. Mutta nyt ei tarvitse enää pyytää syrjäseltä patonkirahoille. Just näin. Sekin kyllä. Tapaus joo, silloin. Mutta joo, siis justiinsa näin, että kyllä toki se mahdollistaa kaikki tuommoiset niin kuin Espanjan reissut, ja ei tarvitse miettiä sitä, että minkä oikeasti Airbnb ottaa, ei tarvitse miettiä minkä hotelli ottaa, ei tarvitse miettiä vuokra-autoja tavallaan, että nyt mä pystyn nimenomaisesti keskittyä pelkästään siihen, että okei, mä yritän olla kaikista paras versio itsestäni niin kuin kilpailukentällä, ja se on se, mitä totta kai on tosi kiitollinen siitä, että tämmöistä mahdollista, niin kuin, tämmöistä mahdollista mulle niin kuin annetaan. Mulla on pakko tuossa sähläyksessä kertoa yksi hauska tarina meidän kisareissuilta Tampereelta. Mä en tiedä, miksi me ollaan aina Tampereella. Mutta Tampereella oli hyvä meno aina. Siellä oli aina kisat joka vuosi. Niin on. Ja me tultiin joltain kierroksella tai jotain. Oltiin sentterillä muistakin Pro Tourilla pelaamassa. Ja tultiin siinä samaan aikaan kaikki. Ja sitten Väinö Mäkelä tulee muistaakseni ekalla kerralla niin ovesta sisään, tiputtaa kaikki kamat siihen eteiseen ja parin tunnin päästä herää sieltä sohvalta kännykkä kädessä. Ai, onko ruoka valmista? Sitten mua ärsytti ne, silloin kun sä tiputit ne kamat, tämä kertoo sitten sellaista sekoilusta välillä, niin kaikki kamat siihen, ei mitään väliä, ne on vähän märäkkiä, ei päästy sisään sinne kämppään kunnolla. Sä et edes tiedä tätä, mutta se on niin kuin tällaisia hauskoja tarinoita just siitä kertoa, että mä voin kuvitella, että se on jatkunut vielä edelleenkin sellaista häsläyksenä ja normielämänä, mitä se Väinö Mäkelä on ollut aina ennen noita isoja soppareita, ja se on onneksi hyvä, että sä oot pysynyt sellaisena kuin oot. Joo, kyllä siis joo, pakko kyllä niin tästä kyllä sanoa jo, että se tuommoiset niin asiat ei se ei mihinkään, se on niin tämmöistä meikäläisemmoista vähän huolimattomuutta ja semmoista, että välillä tulee niin kuin vähän niin kuin jopa voisi sanoa, että ADHD-tyylisesti. Kun sä yhdeltä tavara tiputat kädestä, niin sä et enää muista, mihinkä sä oot sen tiputtanut tyylisesti. Että se seuraa elämästä ihan loppuun asti, vaikka ADHD ei ikinä todettukaan. Mutta se on hauskaa ja naureskelee. Siinä hetkessä välillä vähän ärsyttää, mutta jälkikäteen hemmetin hauskoja juttuja. Kyllä, kyllä. Mitä kertaa sitten ja muistella. Mennään vuoteen 2021 nyt nopeasti tuosta sopimuskeskustelusta. Niin miten sitten, mitkä sun odotukset oli siihen kauteen? Että sehän lähti aika lentävästi Prodigy Pro Tourilla käyntiin. Joo, ei siinä oikeastaan muuta kuin, että mä muistan, että oli vihdoin onnistunut ehjä off-seasoni vuoteen 2021 mennessä, tai kun päästin 21 kisakauteen. Mä olin tosi ehjästi, olin päässyt treenaamaan, en ollut käytänyt ollenkaan kipeänä, ja niin oli hemmetin kiva off-season, että pääsi oikeasti niinku tekemään sitä, mistä tykkää tällä. Ja kyllä mä muistan silloin, että kun päästiin siihen kauteen, niin mä olin kyllä todella itsevarma kyllä, että mulla oli niin paljon hyviä treenikierrosnäyttöjä, mä tiesin, että peli on tosi hyvässä kondiksessa ja tälleen, niin oli niinku tosi varma lähteä pelaamaan siellä. Kyllähän se tosta niinku parista ekasta kisasta näkeekin siinä siltä puolelta, että oli tosi helppoa ja oli semmoista aika lennokasta tekemistä. No sitten ennen SM-kisoja niin oli
EM-kilpailut konopisteella, niin miten, mitä sulta jäi tuolta reissulta käteen? Sanotaan näin, että semmoinen suuri pettymys. Se oli, kyllä se oli tosi suuri pettymys, koska kyllähän se oli se, mitä niin kuin ykköspystyjä sieltä lähti hakemaan, ja, mutta ei sitä tietenkään saanut. Ja muutenkin se, sanotaan, että semmoiset pienet vaikeudet oli alkanut jo tässä kohtaa. Tiedettiin, että, tai tiesin itse, että tässä ei ole kaikista helpointa, ei ole nyt ollut ihan niin kuin, sanotaan, että ihan yksityiselämän puolelta se oli niin kuin lähtöisin sitten. Että siellä oli omaa entistä suhdetta, mikä oli päättynyt siinä kohtaa jo, ja ei ollut, sanotaan, että oli todella haastavaa pitää pää semmoisessa niin kuin kasassa ihan siinä niin kuin, ihan itsessään siinä niin kuin normikisatilanteessa, että ei, se oli hyvin semmoista sumusta aikaa se kesäkausi siinä, mutta joo, EM-kisat oli tosi karvas, ei siitä, se oli vaan, olin todella pettynyt kyllä itteeni, olin silleen, pohjamudissa käytiin niin sanotusti. Joo, sielläkin miettii, että niin kuin sanoit niistä vaikeista joista, niin kauden hyvän alun jälkeen siinä tuli Tyynestä 15 ja Keisari Open 17, sitten Kuopion Pro Tourilla 7 ja sitten EM-kisossa 6. Niin onhan tuo EM-kisojen 6 kuitenkin selkeästi noista se paras sijoitus, mutta ehkä myöskin samalla voisi kuvitella, että suurin pettymys. Joo, kyllä no sanotaan näin, että ehkä se oli se kokonaistilanne, mikä sitten tavallaan vyöry siihen hetkeen. Että kyllä se vaan sillä lailla meni, että olin vaan jotenkin niin pettynyt sitä kokonaiskuvaa, mikä siinä oli sitten, että siinä oli niin pitkä ollut tavallaan, ei ollut saanut semmoista oikeasti hyvää kilpailua, mistä niin kuin mä olisin niin kuin oikeasti tyytyväinen ja tälleen, niin sitten se oli vaan semmoinen niin kuin kaiken niin kuin semmoinen lopputulos sitten, mä niin kuin ihan niin kuin, kyllä mä suoraan sanoin, mä romahin silloin, kyllä mä olin niin rikki, mä olin tosi rikki sen jälkeen sitten, että oli tosi huono olla sen kisan jälkeen, vaikka se on tosi onnellinen siitä, että Niklas voitti, ja se ansaitsee ihan täysin, se pelasi uskomattomasti, mutta olin kyllä tosi rikki silloin. No miltä tämä tavallaan sitten, kun nyt kun tämä on just ollut viikko ennen SM-kisoja, niin miten sä sitten, miltä se tavallaan matka sitten tsekeistä Ouluun, niin miten sä sait itses kondikseen? Koska se miltä toi kuulostaa, että siellä on ollut niin kuin oikeasti suht syvällä, tai todella syvällä jopa. Totta, kyllä mä sanoin, että se oli niin kuin ihan vain ystävien niin kuin tavalla avustuksella. Vaikka joku voisi ajatella sillä tavalla, että kuutossia, niin että silleen, siihen voi olla tyytyväinen. Kyllä mä pelasin hyviä kierroksia siellä, mutta tavallaan mä olin antanut itsestäni niin paljon, mä olin niin kuin olettanut ja odottanut itseltäni, niin okei, nyt räjäytetään pankki, mutta ei ole pystynyt sitä. Ja kyllä tavallaan mä kävin oikeasti silleen niin kuin semisyvällä siinä sitten sillä tavalla, että olin tosi pettynyt. Mutta kyllä mä sanoin, että kaikki ne kaverit ja kaikki ne jeesat ja pääsi vaan hengaan omien kavereiden kanssa ja jakamaan niitä kokemuksia tälleen ja sitten vaan niin kuin siihen seuraavan kisaan, koska se on aina hienoa tässä meidän lajissa se, että uusi viikko ja uudet mahdollisuudet kisasta, kun mennään toiseen, niin kyllä se oli se kaikista, mikä sitten jeesas ja tavallaan, ja kyllä mä sanoisin, että näin se oli jo. Tähän tuli aika, kuitenkin aika nopealla aikataululla sieltä tsekeistä tuonne Ouluun, niin miten ne reenikierrokset meni ennen kisoja, että oliko siellä jo havaittavissa, että nyt lähdetään kunnolla, vai oliko se sitten vasta sen ekan kierroksen jälkeen, että nyt onkin hyvä eka kierros takana? No ei, siinä oli aika kiireellinen kun matkustaminen tsekeistä Ouluun, koska vedettiin kuitenkin peräkkäiset viikonloput oli kyseessä ja näin edespäin, niin se oli aika haastavaa niin kuin päästä edes ylipäätään vähän niin kuin ajoissa Ouluun. Ja mä muistan, siinä olikin semmoinen pieni, niin ei se kömmähdys ollut, mutta oli tosi kiireelliset aikataulut sillä tavalla, että eihän meidän laukut ei edes kerennyt samalle lennolle Ouluun, kun me mentiin sinne Oulun kone Helsingistä Ouluun. Niin, se oli sillä tavalla, että laukut tuli seuraavalla lennolla seuraavana päivänä sitten. Niin, siinä oli just tuommoista, että oli tosi kiireellinen aikataulu, ja en mä kerännyt pelaamaan kuin just yli 2 treenikierrosta ja näin. Niin, en mä edes osannut olettaa ja odottaa, että mitä sieltä oikein jos tulee. Että mä lähdin tavallaan niin sanotusti niin kuin tyhjältä puhtaat pöydät tekemään taas niin kuin kisasuoritusta, ihan niin kuin kaikki muihin kisoihin lähdetään. Ja sitten se vaan lähti niin kuin rullailemaan oikeaan suuntaan, ja itse varmuus vaan kasvoi siinä koko ajan tehtäessä, ja sitten se huipentui siihen, että pääsin nostaa kannuun. Pystyykö palaamaan niihin hetkeen niihin tunnelmiin siellä viimeisellä väylällä, kun sä tiesit, että se oli pari heitä johto siinä, että pelaamalla vaan fiksusti ja järkevästi se väylä loppuun, niin sä nostat sen isoa kannuun siellä. Itse asiassa mulla ei ollut pari heitä johto, se oli mulla oli yhden heitä johto. Joo, siinä. Totta, joo. Sorry, joo. Ja se oli silloin, että mä en olisi uskaltanut vielä yhtään vähän niin kuin juhlia sitä, kun mä muistan silloin, Renkmanin Tuukille terveisiä, mä muistan silloin heti avausheiton jälkeen, kun mä heti 18, niin Tuukka tuli vähän niin kuin, se tuli vähän niin kuin turhan
tiedätkö, onnittelumaisesti halaa siinä. Mä muistan, mä törkkäsin Tuukan pois siitä, että tämä ei ole vielä ohitte. Tämä ei ole vielä ohitte, tässä on vielä 2 heittoa jäljellä todennäköisesti, tai 3 vielä, että ennen kuin tämä loppuu. Ja kun kuitenkin se oli semmoinen vähän lyhyempi väylä, että siinä pystyy kuitenkin ottaa eaglen ihan sairaalla drivella tai pienellä throw-inilla sitten heittää sisään vähän kauempaa. Niin. Ja sitten kun mä heitin sen lähärinkin vielä, niin silloin mä muistan kanssa, silloin oli vähän kanssa semmoinen, että no, että onko sitä vieläkään tässä, kun siinä oli vielä tyli Danielilla vielä lähärin jäljellä. Sitten vasta kun Daniel oli laittanut lähärin niin korin läheisyyteen, ei kenelläkään ole ollut tavallaan mahdollista ottaa mua kiinni, niin sitten mä tiesin, että okei, nyt voi hengähtää hetkellisesti. Ja sitten mä aloin se putin sisään sitten, paine purkautui ja sitten loppuunkin sitten historia niin sanotusti. Kyllä siinä iso paineet ja iso jahti päättyi siihen hetkeen. Et muistan itsekin siellä selostuskopissa, kun oli aika iloista poikaa, kun Väinö Mäkelä nostaa sen pitkän jahtauksen jälkeen sen pytyn ilmaan ja kyllä. Sait sen päätökseen. Kyllä se monta vuotta siihen kyllä jahdattiinkin kyllä, että oli se 4 vai 5 vuoden prosessi, että kyllä se hetki sai tehdä hommiakin. No miten sitten... Kun tuossa kuitenkin puhutaan tuommoista useamman vuoden tunnelatauksesta tietyllä tasolla, niin miten se loppuvuoden Amerikan reissu, että sitten sä lähdit Rokkasen kanssa Music Cityin ja kävitte tuon Karonalla Classin pelaamassa ja sitten vielä USDGC, niin minkälaisen latauksen sä pystyit kasaamaan vielä tälle jenkkisetille? No sanotaan, että ihan kohtuullisen hyvä, että se oli ihan ok latauksen, mutta sanotaan, että noin niin kuin putti-ongelma, mitä mulla oli piinannut oikeastaan läpi kauden, niin ne alkoi voimistua pikkuhiljaa sinne, kun päästi niin kuin ihan kauden loppuun myöskin, että ne ei ainakaan helpottanut yhtään siellä sitten, että se oli vähän semmoista niin kuin taistelemista niiden kanssa jatkuvasti sitten, että hyvin sain kasattua itteni, mutta sanotaan, että putissa oli sen verran paljon tekniikka-ongelmia, niin se ei ainakaan helpottanut asioita yhtään. Muistako oikein, nyt pitää varmistaa nämä kaikki muistit tässä vuosien saatosta, niin tämä USDGC-paikka, sä lähit ilman USDGC-paikkaa Amerikkaa, ja olit jopa ennen viimeistä kierrosta, oliko se Music City Openist vai tästä Carolina Class, niin sieltä sait sen paikan, niin sä olit aika periaatteessa niin sanotusti liian kaukanakin jopa siitä USDGC-paikasta, mutta sä liekitit sen loppuun. Joo, tässäkin on aikamoinen pelastustarina niin sanotusti, että Se pelattiin 2 eri radalla, pelattiin semmoisella tosi kapealla mettäradalla ja sitten 2 liikaa kierrosta pelattiin tämmöisellä vähän avoimemmalla. Niin siellä mettäradalla otin ihan kunnon, aika suurta L otettiin siellä ihan kunnon niin kuin, keppiin perseeseen tyylisesti. Mä olin tyyliin, niin kuin, mä olin niin kuin 2 ekakierroksen jälkeen, mä olin jollain siellä 80 ja siinä oli vielä kutti, eli siis 4. kierroksen pääsi tyyliin top 55 pelaajaa tai mitä ikinä. Eli mä olin siis oikeasti, mä olin 30 vai 40 sijaa itsestään edes siitä, mä pääsin finaalikierroksessa pelaamaan, ja saatika siitä, kuinka monta heittoa mä olisin tuosteikin paikassa siinä kohtaa, se oli monia heittoja. Sitten mä kuoltiin selkä seinään vasta, niin sitten yhtäkkiä löytyikin pelimode sitten. Pelasin hot roundi silloin lauantaina, pääsin finaalirundille, pelasin hot roundi vielä sunnuntainakin, ja pääsin sitten sain uosteikin paikan. Mutta sekään ei edes loppunut vielä siihen tavallaan, että vaikka mä pelasin sunnuntainakin hyvän rundin, vikalla väylällä meinasi käydä tosi pahasti. Siinä oli sillä lailla, että se oli semmoinen 130 metrin tavallaan veden ylitys rinteessä kori. Mä avasin sillä väylällä, mä pääsin inboundsiin. Olisiko mä ollut jossain 13 metrissä puttaa, niin kuin ylämäkeen puttiin. Ja, mulle riitti siinä kohtaa, mä olisin laittanut alle, nostanut 3. ja lähtenyt menemään, ottanut USDG-sen paikan. No ei mitään, mä olin sen birdie puttaan koriin, osu alarautaa, rollaa kokonaan alas. Mä oon silleen, että ei, nyt niin kuin alkaa, nyt tapahtuu asioita. Sama homma, puttaan sieltä alhaalta, yläpantaa, rollaa taas alas. Mä oon jotenkin puttaa bogia. Mä oon silleen, että käykö tässä näin oikeasti? Mitä tässä tulee tapahtuu? Ja sitten sen jälkeen sit mä olin taas jossain 13-14 metriä. Sitten mä naurasin sieltä bogiputiin. Mä oon silleen, että okei, nyt niin kuin, tässä niin kuin onneksi lopetettiin tämä verenvuodatus tässä kohtaa. Mutta sitten onneksi mä tajusin jälkeen, että ei siinä ollutkaan. Siinä oli pari heittoa vielä sitten löysää siinä kohtaa, mutta ennen kuin tämä tapahtui, mä olin kattonut uudiski, niin se oli tyyliin niistä heitoista kiinni vielä siinä kohtaa. Mm. Ja miettii, kuinka kaukaa sä lähdit siimaa ottaan pois, ja sitten jos olisi päättynyt tollaiseen, ja sitten sitä vuosijakeiseen paikkaan ei olisi tullut ton takia, että kauhea tsemppi ja parilla kierroksia sitten tollaisella ulos, niin ai että, se olisi aika absurdi, joo. Joo, mutta mitäs vuosijakeiseen? 37. sija sinä vuonna, että mitäs siellä?
Ei mainitsemisen arvoisia suorituksia siitä. Ei mitään kummallisempaa. Huono pelaamista eteenpäin. Niin, juuri näin. Juuri näin. Se on sillä selvä. Siitä lähdettiin off-seasonille. Mitäs se off-season meni? Löytyykö liekkiä vielä ison voitetun pokaalin jälkeen? Niin muistelisin, että jossain sanoitkin, että ei ehkä niin kuin löytynyt sitä liekkiä ehkä se off-seasonilla. Että oli vähän tyhjä olo. Joo, ja se ei ehkä niin kuin off-seasonilla... Se ei niin kuin näkynyt vielä, mutta se näkyy ehkä sitten vasta seuraavan kauden ensimmäisissä kisoissa se, että semmoinen, niin kuin, että ei vaan jostain ei löytynyt semmoista, niin kuin, sitä just nimenomaan semmoista sisäistä motivaatioa tavallaan niin kuin pelata. Ja sillä niin kuin, että en mä sanoisi, että mulla olisi niin kuin ollut motivaatio-ongelmia, mutta se, että niin kuin, mä pelasin ihan mieluusti, mutta mulla ei ollut oikein tavoitteita, mitä mä oikein lähden tavoittelemaan. Ja se oli se ehkä suurin ongelma sille kaudelle, kun viime kauden, kun mä lähdin pelaamaan. Että kun oli tavallaan saavuttanut sen ehkä sen niin kuin halutuimman, minkä mä itse halusin niin paljon, mitä oli niin monta vuotta niin kuin yrittänyt metsästää, ja kun se sai, niin sitten oli vähän semmoinen, okay, että no niin, tämä oli vähän niin kuin tässä tyylisesti. Ja, niin, ja varsinkin sitten, kun oli vähän tehnyt tekniikkamuutoksia heittoa viime talvena ja saanut sitä distanssia ja näin, ja sitten se oli vähän, oli, niin sanotusti oli vähän paletti, oli niin sanotusti auki aikana, kun lähdettiin pelaamaan sinne seuraavaan kauteen, ja oli taas vaihteeksi off-seasoni todella repaleinen, oli vähän... Olin kipeänä koko marraskuun ja joulukuun, ja sitten mä menin nielurisaleikkaukseen, ja oli siitä sitten toivun 2-3 viikkoa, ja sitten siitä pääsin vasta tammikuun, ekalla viikolla pääsin treenaamaan kunnolla. Ja kausi alkoi kuitenkin maaliskuussa, että aika lyhyt off-seasoni ehdin niinku saamaan siinä, että taas oli aika paljon niinku vaiheet siinä off-seasonilla, mut kyllä siitä sitten viimekin kaudessa saatiin kuitenkin ihan kohtuullinen aikaiseksi sitten kaiken huolimatta. Tuntuu, että niinku aina tämä off-season on ihan yhtä tarinaa oikeasti, mutta ei voi mitään. Mutta se ehkä kuuluu tuohon sun tiedätkö sun elämään, että siinä vähän tarinaa koko ajan kerrottavana. Ja sun off-seasonilla on tarina kerrottavaksi, niin mä veikkaan, että Eve ja Henna matkatoimisto on tämmöinen myöskin samanlainen brändi tullut, ja se on kerännyt semmoisen omanlaisen kulttisen ympärille. Joo, kyllä. Mutta miten sitten taas toi viime kanssa sanoit, että oli vähän vaikea löytää sellaista tietynlaista latausta ja tavoitteita. Niin minkälaisia, oliko sulla sitten mitään semmoisia odotuksia sitä kautta ajatellen? Sä olit kuitenkin just naulannut käytännössä siihen mennessä suurimman suomalaisen frisbeegolfsopimuksen, mistä on ikinä ollut mitään puhetta. Sulla on just semmoinen niin kuin oikeasti kuusinumeroinen diili taustalla. Ja sitten lähtee alkukasta ja vähän vaikea löytää fiilistä, tavoitteita. Niin miten se tavallaan kuitenkin tuolla kausalla lopumisen ihan ok? Niin minkälaiset odotukset sulla oli ja kävikö se henkisesti raskaaksi, että siellä kuitenkin tulee iso tilipussi ja sitten vähän mönki? No ehkä se vähän alkoi jossain kohtaa tuntui just sille, että ihan vaan just sainon sopimuksen. Mutta sitten mä aloin miettiä sillä, että ei mun tarvista huolehtia. Tämän takia nimenomaan me maksetaan, että mä pystyn niinku tavallaan pelaamaan siellä kaikista korkeammalla levelillä, mihin mä pystyn. Niin silleen, että alkuun siinä vähän mennessä tuntui, että no että onko mä tämän sopimuksen arvoinen, mutta aika nopeasti mä sen tajusin sillä, että ei mulla ole mitään huolta siitä, että kyllä mun luotetaan, mun pitää vaan tehdä sitä omaa juttua, niin kyllä siitä tulee niin se parat lopputulokset. Mutta niitä ehkä mulla harmitti se silloin, kun tein tosiaan tekniikkamuutoksia, ja kun mut on enemmän niin kuin noterattu semmoisen todella tarkkana, todella tämmöisenä niin kuin no nimenomaan tarkkana pelaajana. Sitten kun mun pelaajaprofiili muuttui viime kautta aivan täysin, mä sain tosi paljon mittaa lisää, mä heitin hemmetisti pidemmälle, mutta sitten tarkkuus lähti aika paljon, koska se ei ne oikein korreloi kesken, että jos saat mittaa, niin saat tarkkuutta. Ei se oikein, ne vähän niin kuin pitää niin kuin löytää molemmat sitten niin sanotusti. Se oli mulle semmoinen suuri haaste viime kautta. Mä vähän niin kuin etin omaa pelaajaprofiiliä sille uudestaan, ja oli tosi niin kuin sitä kautta niin kuin sitten tuntui tosiaan pahalta välillä, että kun mä tiesin, että mä oon ollut ennen tarkempi kuin mä nyt oon, niin se oli aika kova pala purtavaksi siinä kohtaa. Eli vähän ehkä jopa yllätti se, että sä sait pituutta lisää niin paljon, ja sitten ehkä kiekokka ei käyttäytynyt samalla tavalla kuin... No ehkä sekään jo, mutta en mä myöskään ne kiekot ei lähtenyt niin kuin tasan tarkkaan sinne, minkä mä aina halusin. Että kyllä se oli se, että ihan niin kuin tarkkuus oli kärsinyt ihan ilman siitä, että miten kiekko käytetty. Että se oli vaan, en ollut niin tarkka kuin ennen. Sitten sulla tuli se ikävä nilkkarullauskin siellä Amerikan maalla siinä. Niin mä ainakin on jotenkin, mä oon ehkä monta kertaa tässä maininnut, että se ehkä jopa sun tekniikan, mutta sun pelin laitto uomiinsa sitten loppukaudeksi. Onko sulla samanlaisia ajatuksia? Voi olla, en osaa sanoa. Vai onko sattuma? En just osaa sanoa, että onko niin kuin mitään yhteyttä toisiinsa. Epäilen, että ei, mutta voi toki olla. En ole ainakaan itse ajatellut kertaakaan asiaa, että sillä olisi mitään tekemistä ollut sen niin kuin
pelin kanssa, että mä sain kulkemaan niin loppukauden osalta. Ja totta kai kausikin eteni siinä ja sitten ajatuskin siihen heittoon ehkä tarkentui ja sun mielikin muuttui siinä samalla. Kyllä, kyllä. Tällaisia ajatuksia. No sittenhän no periaatteessa kevään kohokohta, jos mietitään koko kevät kautta, niin siellähän tuli sulla DDOsta kolmassia niihin myrskytuuliin. MM-kisojen esikisän, että siinä Vaisokin voitti ja Lisotte kolmas. Sitten sinä, Kossake, Harpool, Hebenheimer ja Brody Smith jäätellä kolmannella siellä. Miten toi DDO meni sun mielestä? Se oli aika jännä kisa sinänsä, että tuntui, että mä en pelannut mitenkään häppöisesti, mutta sitten yhtäkkiä mä olinkin kolmas siellä. Se oli mun oikeasti niinku rehelliset fiilikset, mitä mulla oli heti kisan jälkeen. Että tavallaan tuntui vähän, että okei, no mä pelasin tälleen, mä oon kolmas, että mitä ihmettä sillä lailla tyylisesti. Että en tuntu, että mä olisin pelannut mitenkään ihmeellisesti, mutta sitten se alkoi pikkuhiljaa tavallaan se valitessa ajatus, että okei, mulla ei ole mitään hätää, että kyllä mulla se peli sieltä löytyy, että pitää vaan saada kaikki vaan raiteille, että kyllä mä pystyn edelleen niin kuin taistelemaan maailman kovimpia pelaajia vastaan, että ei se mihinkaan sieltä hävinnyt sille, pitää vaan luottaa prosessia ja jatkaa hommia, niin se oli ehkä semmoinen tosi tärkeä virstanpylvä sitelle tavallaan, tajumaan se, että ei tässä ole niin kuin, kyllä tässä niin kuin edellytykset edelleen on ihan maailman huipulle asti sillä, että mikä ei ole hävinnyt mihinkään. No sitten siitä saavuitkin muutaman 20 sijaan jälkeen Suomeen ja kävit vähän pro-touria kiertämässä ja sun muuta, niin Eurooppa, ehkä kesältä kohokohta, voiko sanoa, että Euroopan Open niin kuudes sija. Kyllä, ehdottomasti. Niin miten sä muistelet seikkailua Nokialla, nyt kun sinne vihdoin taas päästiin muutaman vuoden tauon jälkeen kaikkien tuhansien ihmisten katseiden alle? Olihan se hienoa. Kyllä se on vaan Euroopan Open on niin maaginen meistä, se on vaan jotenkin, se on niin hieno paikka pelata ja tavallaan se yleisö ja se fiilis ja se kaikki kokonaisuus, se on jotenkin niin vaan uskomaton tapahtuma. Sitten vielä kun pääsee onnistumaan vielä koko kotiyleisö edessä ja sai vielä omankin parhaan majorsijoituksen siihen, niin kyllä se olihan se ihan mahtavaa, oli se todella hieno olla se sitten viikko siellä sitten tavallaan niin kuin katsovia silmiä alla ja sitten vielä onnistuu, niin kaikin puolin todella jees viikko. Ja olihan se yleisömeri ihan valtava, mitä siellä niin oli siellä. Mutta tälläkin kaudella, sitten loppukaudesta lähdit Amerikkaan takaisin. Ja sielläkin tuli, miltä tuntui johtaa MM-kisoja ekan kerroksen jälkeen? MM-kisoja? Eihän mä edes johtanut 4 kerroksen jälkeen. No periaatteessa sitä omaa lohkoosi johdit. Eihän johtanut. En mä johtanut 4 kerroksen MM-kisoja. Ei 4 kerroksen, mutta ensimmäisen kerroksen, sori. Mä sanon väärin. Johtaa, mä sanon johtaa isoja. Joo, kyllä. Kierroksen jälkeen. No en mä tiedä, se oli taas yksi muiden joukossa vähän niin sanotusti, että siinä oli kuitenkin 4 pitkää kierrosta jäljellä, mitä tahansa voi tapahtua, niin eipä siinä auta hirveästi ajatella, että toi kamoa ei vaan johdossa. Niin. Lähdetään pelaamaan ja se oli se mun fiilis siinä kohta. Hienoa, että onnistuin, mutta jatketaan pelaamista. Juuri näin, mutta tehty sekin. Asia. Kyllä. Ai. Ota Timo seuraava. No mä voin täältä ottaa. No ehkä sitten suurin tavallaan, mikä tuossa loppukaudesta on, niin se, että onnistuit saamaan kuitenkin paikan oikeastaan tuolla MVP-oppinin kutossijalla tuonne Tourin championshipiin, eli DGPT-finaalitapahtumaan. Ja sitten siinä totta kai USD-käsikin oli, mutta ennen kuin mennään siihen ikävään tämä Touri-keissi, niin miten tavallaan, oliko sulla... Miten toi meni toi MVP Open kilpailuna, koska siellä kuitenkin toi kutossia on oikeasti hyvä. Ja sitten vielä siihen toi DGPT-finaalitapahtuma päälle, että siellä nyt ei ihan samalla tavalla lähtenyt, mutta rahojen kanssa kuitenkin tultiin kotiin. Joo, kyllä se oli sillain se edeltävä viikonloppu MVP, tai oli tämä Green Mountain Championship, josta sitten mä ensimmäistä kertaa ikinä missasin kutin, eli jäin 3. kierroksella rannikolle, niin sen jälkeen se oli taas tää näitä, että no, oltiin taas käyty aika syvissä moodissa. Et se oli viime kausi oli vähän semmoinen, niin jos voi tässä kohtaa sanoa summa summarum, että oltiin vähän käyty turhan usein vähän liian syvällä, sanotaan näin. Et se oli justiinsa tavallaan se pelaajaprofiili, se uudelleen muovoutumisen oli vähän ongelmia sillä, että kun ei ollut valmis siihen semmoiseen, että mä en ole tarkka. Ja sitten nyt se joillain radoilla se näkyy tosi niin kuin pahasti ja tavallaan sillä. Mutta sit saatiin hyvin kasattua ja Maple Hillistä 6. Olin kyllä tosi noin iloinen siitä, että sai sitten noin suojattu paikan sinne sitten DGPT-finaaleihin ja se oli kyllä tosi jees, että se on, sanotaan näin, että se ei ole, sinne ihan joka poika pääsikään pelaamaan se DGPT-finaaleja, että se ei ole mikään todella helppo paikka päästä. Että.
Se on juuri näin, että sinne oikeasti tarvitaan töitä, että sinne pääsee. Menestyä jo kaudella pitkään ja ansaitsi paikka. Aivan huikea suoritus kyllä, että sinne pääsee. Olihan se huikeaa, he katsoivat sitä loppukaudesta suomalaisia tuollaisissa turnauksissa, niin kuin kärkikorteissa ja suakin näki siellä finaalissa. Niin oli se huikeaa, niin kuin olen sanonut monta kertaa, että he eivät tuntunut enää sitten syksyn jälkeen ne kisat ilman suomalaisia mieltä. Onneksi te olette olemassa. Kyllä. Ja sitten nopeasti USDG se vielä, niin meneekö tämä, että sä olit siellä 28, niin meneekö tämä nyt vähän siihen samaan kategoriaan oikeastaan, mihin noi kaikki muutkin USDG se tähän mennessä? No ei nyt oikein lähtenyt, mutta tulipahan käyty. Joo, menee kyllä joo, että se oli se, ja se oli tosi jännä USDG se, että mä pelasin kolme kierrosta todella tasaisesti, ekat kolme kierrosta, ja mä pelasin koko ajan plus yksi, miinus yksi, miinus kaksi kategoriaa sillä, että se, mä olin niin kuin jatkuvasti, mä olin niin kuin oikeasti senttien päässä periaatteessa, mä pelaan koko ajan hot roundia. Ja se oli tosi raastavaa itselle sitten, että okei, että mä olin niin lähellä, mutta tavallaan niin kaukana kuitenkin siitä, mä niin kuin pelasin hyvin siellä. Ja mut sitten onneksi vikalla kierroksella mä sain tosi hyvän kierroksen, pelasin 9 bogey free, niin se oli, mä olin tyytyväinen sitten tavallaan siihen, että okei, saikin vaan yhden hyvän kierroksen, sai hyvin nostettua sijoituksia, mutta menee kategorian kyllä sitten, että vähän ynnä muut niin sanotusti. Kyllä, voidaanko unohtaa nyt tuo historia ja mennä tulevaisuuteen? No, tai se, tähän hetkeen. Se voisi kuulostaa hyvältä. Nythän on sellainen tilanne, että sä lähdet niinku nauhoituksista niinku huomenna Amerikan maalle. Kyllä. Ja pakkaankin pitäisi kerätä. Joo, sanotaan näin. Ja sitten just tyttöystävä laittakin pistä, kauan menee. Se oli terveisiä. Paikalle terveisiä sinne vaan. Sitten kun se kuuntelee tämän maanantaina. Kyllä, kyllä. Joo, tota... joo, tosiaan pitäisi ehti pakata vielä ja aika, sanotaan, että tosiaan absurdit fiilikset on, että huomenna oikeasti lähtö ja tota noin, niin on kyllä aika hullua kyllä, mutta on kyllä mä odotan tosi paljon, että pääsee pelaamaan. No, hei, käydään tällä rento tähän väliin. Mikä on ollut parasta tässä off-seasonissa? Ylivoimaisesti se, että pääsee treenaamaan, vaan pääsee vaan niinku tavallaan käymään punttisella, koska mä rakastan oikeasti käydä punttisella, se on ihan niinku ykkösjuttu kyllä sillä ja mä tykkään oikeasti pumppailla ja tälleen ja ylipäätään treenata, fribaa, puttailla, käydä kentällä, kaikki tommoset. Ja totta kai ehkä ylivoimainen ykkönen kuitenkin viettää läheisten kanssa aikaa. Sille. Kyllä se on vaan niinku, kyllä se on off-season ja niinku tavallaan se kulta oikeasti. Et tavallaan sen kanssa kuitenkin jaksaa sit, sen kauden lävitte sitten ja tälleen, niin kyllä se kyllä vaan. Mut sitten tavallaan toisessa kädessä sitten, että tämä kaikki on sitä valmisteluiden kisoja ajatellen. Että tavallaan kyllä mä haluan vaan niin kun, mä haluan niin palavasti näyttää sen, että okei, että kyllä meistä suomalaiset on tavallaan niin kuin tuolla jenkkikarkeloissa niin kuin pystytään antamaan vesitestä enemmän ja pystytään olemaan sitä maailman kaliberin kärkeä, niin kyllä se on kans mikä ajaa eteenpäin tosi paljon. Juuri näin, että pohja tehdään tälleen talvella täällä synkissä hetkissä täällä niin kuin valosan puolella. Siellä on sullakin varmasti jo punttisalilla ja puttisalilla. Vietetty aikaa todella monta tuntia tästä. Kyllä, kyllä on tullut vietetty kyllä. Mutta. Mitkä on ollut? Kysy vaan. Oliko sulla tähän joku jatko? Ei, mä olisin tullut tähän seuraavaan. No, ota vaan. Oot käynyt reenaamassa kuitenkin todella paljon, niin mikä on ollut Väinö Mäkelän kehityskohteet talven aikana? Kyllä kehityskohteina on ollut kyllä semmoinen niin kuin tarkkuus takaisin heittämisen. Se on ollut semmoinen ehkä ihan se ykköstavoite. Että niin kuin saadaan se heittotarkkuus takaisin ja tavallaan vähän niin kuin rauhoitettua sitä heittelystä. Mä kävin just hyvän keskustelun Nissisen Teemun kanssa. Teemu sanoi hyvin sillä, että mun viime kauden tavalla heittäminen ja tekniikka näyttää siltä, että niin kuin saadaan kyllä paljon tehoa irti, mutta se on vähän nimenomaan semmoinen ryskäsy, että sitten ei tavallaan heitetä, ei oikein tiedä ehkä mihinkä se lähtee sitten tavallaan. Että saa tehoa hirveästi, mutta sitten. Ja sitten mä just nimenomaisesti halusin tälle offerille niin kuin tekniikasta ja sille niin kuin saada sen irti sille, että mä pystyn olla paljon tarkempi sitten, että vaikka ihan sama sitten, vaikka se syö vaikka muutaman metrin pois, mutta minua ei se ihan hirveästi kiinnosta, että mä haluan saada sen tarkkuuden takaisin. Ja kyllä sanotaan näin, että kun nyt Espanjassa kävi heittämään, niin kyllä voi todeta, että kyllä sitten on tarkkuut saatu takaisin kyllä, että se on ollut kyllä kiva huomata sitten. Ja sitten se vielä muovautuu ihan varmasti tässä alkukauden aikaa, kun pääsee paljon heittämään kierroksia pihalla, se sanotaan tarkkuus ja puttaaminen on ollut kaksi sellaista ihan tärkeää niin kuin pilaria, mihinkä on keskitytty. Kuulostaa aivan loistavalta ja kausi on pitkä, niin se kehittyy siinä. Ja tulee huomiinsa niin kuin aikaisemmin kyllä, kausin. Kyllä. Ja taas toisaalta onhan siitä, että jos sä painoit siellä videoidussa tapahtumassa vähän vajaa 200 metriä falkoria taivaalle, niin kyllähän se nyt, siitä voi muutama metri ottaa pois tarkkuudenkin varjolle. Ei se nyt siitä ole kiinni.
Ei ole, ei ole. Ja kun tavallaan, ja sekin se, kun heitettiin se pituusheittoon homma, jos sekin, mä en edes heittänyt semmoista niin kuin ihan hirveän suurta linjaa, että se oli aika semmoinen golfheitto, pitkä golfheitto tyylinen, niin ei se nyt haittaa, niin kuin mä sanoin, että ei se haittaa, vaikka muutama metri lähteekin, mutta mä veikkaan, että jos loppukaudesta, kun taas, jos siellä USDGssä taas revitellään distansilla, niin kyllä mä veikkaan, että samoihin vähintään päästä, jopa ei vielä pidemmällekin sitten, että kun oikeasti lähdetään hakemaan ihan maksimisille, että ei se mihinkään opitut asiat, ei ne häviä sieltä mihinkään sitten, että ne vaan sitten menee hetki, että tavallaan ehkä muistaa ne uudestaan. Minkä mittainen sun golf drive on tällä hetkellä? Jos sun pitäisi arvioida semmoinen, että sä pistät siihen vitosen rinkiin 100-pinnaisesti, tai 10 rinkiin? Vaikea sanoa. En edes oikeastaan tiedä tällä hetkellä. Hyvin vaikea. Kyllä mä niin kuin kentällä kävin paljon Espanjassa, mutta silleen niin kuin en uskalla sanoa oikein mitään tähän kohtaan sitten, että mikä on semmoinen niin kuin hyvä golf drive niin sitten, että en oikein osaa vastata tähän tällä hetkellä. Mutta kun sä puhuit tuossa aikaisemmin, että ei ollut niin kuin eriskaudella jokin tavoitteita, niin onko sulla tälle vuodelle tavoitteet tai kauden tavoitteet asetettu nyt selkeästi sun muuta? On kyllä jo, että mulla on nyt ihan, on kyllä selkeät tavoitteet sille, mitä kohti mä menen tällä hetkellä sillä lailla. Ja osa niistä tavoitteista onkin semmoisia, että niitä mä en oikein en niin kuin silleen halua hirveästi jakaa, että on vähän niin kuin sille omassa tietoisuudessa sillä lailla, että jotkut tavoitteet on semmoisia hyviä pitää niin kuin itsensä kanssa silleen pelkästään, että tavallaan, että sä voit ihan hiljaisuudessa työskennellä eteen, mutta sanotaan, jos voi niin kuin tämmöisiä, mitä niin kuin haluan jakaakin sille, niin totta kai noin niin kuin, että DGPT-paikka, eli siis touri finaaliin ja sitten USDGssä paikka, ne nyt on aika tämmöiset perinteiset, että ne on niin kuin, olisi kiva saada ja totta kai noit niinku parantaa noita sijoituksia, mitä nyt on ollut noissa majoreissa sun muissa ja noissa kisoissa, niin ne on ne tavoitteet nyt, kun on tuttu ratoin, niin niitä on kiva lähteä parantaa. Niin siitä pitikin, oliko sulla tuossa? Ei, anna mennä. Joo, eli siitä pitikin kysyä, että kun MM-kisathan tänä vuonna pelataan Vermontissa tuolla, missä pelattiin viime vuonna GMC, eli Smugglers Notchissa, niin minkälaiset fiilikset sulla on MM-kisoista? No, mä pelasin just siellä Smugglers Notchissa ihan pisi itteensä, mutta onneksi rata on tuttu, että on hieno paikka ja tavallaan, ja se mun huonosti pelaaminen ei ole johtunut radasta missään nimessä, että se oli vaan sen hetkinen kunto ei ollut tarpeeksi hyvä, että olisin pelannut hyvin siellä, että kyllä mulla on tosi hyvät fiilikset siitä, kun pääsee sinne pelaamaan, se on tosi hieno mesta ja semmoinen maaginen mesta suorastaan. Ja eikö se ole aika semmoinen, sanotaan, että suosii tämmöistä suomalaista frisbeegolfaa ja ehkä jopa, no suomalainen, voisi periaatteessa sanoa eurooppalaista, mutta käytetään nyt suomalaista tässä kohtaa. Sano uudestaan, meni ohitte. Eli käytännössä, että eikö se ole aika sellainen niin kuin jossain määrin suomalainen rata? Että se voi suosia tämmöistä suomalaista frisbeegolfia, mikä ei tunneta pituudesta, vaan enemmänkin kontrollista. Joo, kyllä. Se on ihan totta kyllä. Että se on tosi paljon sijoitusheittoa ja tosi paljon semmoista, niin se on kyllä sillain niin kuin tosi mukava paikka pelata. Että siellä ei pelkästään niin kuin silleen, että jos sulla on iso hanska, niin sä et pärjää siellä, vaan sun pitää olla aika tarkka myöskin. Kyllä, mielenkiinnolla odotemme sitä tapahtumaa, mutta mikä on sun päätapahtuma, mitä sä odotat eniten ensi kaudella? Onko tällaista edes niin kuin asetettu sulle, että mikä on sun päätapahtuma, mitä niin kuin odottaa ehkä, ei välttämättä niin kuin menestystä, mutta mitä paikkaa, mihin odottaa heittämään päästä? Kyllä mä odotan sitä, että mä pääsen vaan tourille. Siellä tulee niin paljon hienoja paikkoja, niin se on ehkä se semmoinen, että ei ole yksittäiskisaa, mikä olisi semmoinen, niin kuin, että mitä mä ottaisin ylitse muiden, että kaikki on tosi kivoja kisoja, mitä pääsee pelaamaan. Ja nythän on vähän helpompaa taas, kun on tuttuja ratoja, niin on vähän helpompi kiertääkin myös, ja on myös ympäristökin vähän tutumpaa kuin viime vuonna. Kyllä. Onko helpompi lähteä tänä vuonna niin kuin Amerikan reissulle? Joo, on kyllä, että tavallaan just, että no eihän se toki niin kuin ero millään tavalla siihen, että jos mä en olisi pelannut mitään ratoa, että se on ihan sama valmistautuminen siihen tulee ja näin edespäin, että mutta kyllä toki se vähän helpottaa, kun pelaa niin kuin tuttuja ratoja toki. No, minkälainen Väinö Mäkelä me ja kaikki meidän kuuntelijat, eli sun fanit, tullaan näkemään ensi kaudella? Semmoinen Väinö, mikä on oma itsensä sillä radalla ja pystyy nauttimaan siitä pelaamisesta ja pystyy olemaan niin kuin, tavallaan läsnä siellä kentällä ja tavallaan paras versio itsestäni, niin kyllä mä sanoisin näin. No, mikä on paras versio susta? Semmoinen, mä pystyn nauttimaan siitä, mitä mä teen. Ja pystyn olla tyytyväinen, että mitä mä teen siellä radalla. Kuulostaa aivan loistavalta.
Sitten mennään syrjäisen viiteen nopeeseen. Toki nyt niitä on 7. Mutta osion nimi on 5 nopeet. No joo, niin. Mutta se vaihtelee aina 5 ylöspäin, paljon mitä on. No niin. Nyt niitä on 7. Elikkä tuttuun tapaa, Toni kysyy sulta kysymyksiä, vastaat se, mikä tulee ekan mieleen. Ootko valmis? Oon. Vai pelottaako noin 2 ylöspäin? Ei, anna tulla vaan. Rysty vai kämme? Rysty. Hysse vai Antsa? Kyllä me Antsa otetaan mieluummin. Onhan se hieno. Pitkä drive vai hieno putti? Kyllä pitkä iso putti, aina paras. No, lempirata? Maple Hill. Lempikiekko? 400 globea ja 3. Yllätys. USDGC vai MM-kisan voitto? MMit, ihan easy. Urheilukäst vai ykkösrinki? Valitettavasti kästi. Olen pahoillani. Leikata. Ei vaan siis Seppäselle terveisiä. Ei se kyllä tätä kuule, mutta. Kyllä. Mutta se on ihan huikea. Siis se on ihan huikea, että sä oot päässyt tuonne urheilukästiin. Ja se on tuonut totta kai niin kuin näkyvyyttä sulle ja lajille ihan eri lailla. Ja kyllä. Eskokin saat takaisin frisbeegolfiin. Kyllä, todellakin. Mutta huikeeta, että oot päässyt sinne ja muihinkin noihin isoihin medioihin näkyviin. Kyllä. No, sitten mennään vieralta vieraalle kysymykseen, ja edellinen vierassa meillä oli Rättyä Niko. Ja Niko kysyy, että uskallatko olla aito oma itsesi välittämättä muista tai ulkopuolisesta paineesta? Välillä se on vaikeaa. Välillä se on oikeasti haastavaa tavallaan, koska mulla ihan myöskin henkilönä, ihan tämmöisenä ihan normi-ihmisenä mulla on tarve miellyttää muita. Ja tavallaan se, että sitten kun tulee ulkoisia paineita, tulee ulkoisia halutiloja, niin mulla on semmoinen tarve ehkä jollain tapaa miellyttää muita. Se on välillä haastavaa, mutta kyllä se tavallaan on pyrkinyt siihen ja koen nykypäivänä kyllä tavallaan tekemäni just sillä, mitä mä itse haluan, välittämättä muiden mielipiteistä ja pystyn olemaan tavallaan just se oma itteni siinä, mitä mä teen. Onko sulla ollut jotain työkaluja apuna, että sä pystyt tavallaan diilaamaan noiden paineiden kanssa? Tai mitkä on ollut semmoisia apukeinoja sulle? Kyllä se vaan se, että just nimenomaan vaan seurata vähän niin kuin sitä omaa nokkaa, että silleen, että sä teet just sitä, mitä sä haluat tehdä, että sun ei tarvitse välittää muiden mielipiteistä, että ei sillä ole mitään väliä, että julkaiseks mä nyt yhden tanssitin video TikTokkiin vai mitä mä teen sillä, että mä teen just niin kuin mä haluan, että onko sulla paljon tanssivideoita TikTokissa? Mä en valehtele, mulla on 2 tällä hetkellä tanssitiktokkia. Vitsi, 2. Sun pitää tehdä tänään kyllä taikankaa toinen siinä, tai 3, niin saatte semmoisen duettan. Se on tästä paineet vielä. Kyllä, todellakin. Koska kuka haluaa tehdä mitään muuta kuin TikTok-videoita viimeisellä parilla tunnilla? Just näin. Ja sitten mennään katsoja kysymyksiin. Olisiko tuossa yksi välissä? Tuossa. Ja totta, kysyppäs. Mikä on sitten Väinön kysyä seuraavalta haastattelevalta henkilöltä, mikä on frisbeegolfiin liittyvä? Etkä saa tietää, kuka se on. Noni. Mä en kuullut kysyä. Ei siis sun pitää kysyä. Sori, mä katsoin omaa puhelinta siinä kohtaa. Sori, on pahoillani. Siellä laitetaan niitä TikTok-tansseja. Mitä Väinön Väkelä haluaa kysyä seuraavalta vieraalta, mikä liittyy frisbeegolfiin? Miten sä pystyt tasapainottelemaan sen kaiken sen ajan kanssa, mitä sä käytät frisbeegolfia tavallaan sen oman kaarien keskellä, koska helposti oma identiteetti kietoutuu liikaa lajiin ja tavallaan se pelaajaprofiili, miten sä pystyt tavallaan irtaantumaan siitä todellisuudesta, mitä sä elät frisbeegolfin kautta? Hyvä kysymys. Toi on kyllä hyvä. Todella hyvä. Koska kyllä se huomaa, vaikka nyt ei niin kuin ammattiurheilija ole, mutta aika paljon pyörii, tai viime vuosina pyörii niin kuin mediapersona ympärillä oma identiteetti. Ja nyt kun se vähenee tietyissä määrin, tai on vähentynyt, kun tuo kilpapelipuoli on nyt pois, niin kyllä sitä alkaa miettiä silleen, että miten se tavallaan, miten niitä, kuka sä oot enää siinä kohtaa? Kyllä. Tuo täytyy kyllä kuunnella vielä nauhalta, koska en osannut kirjoittaa tuossa oikein. Mutta mennään seuraaviin kysymyksiin. Katsojakysymyksiin. Joo. Me saatiin erittäin paljon hyviä katsojakysymyksiä. Että jos me joskus tuossa aikaisemmin sanoit, että Niklakselle niin tuli niitä eniten, niin kyllä sä menit ohi.
Mutta tuli hyvin, ja me ollaan otettu niistä muutamia, niin anna Timo mennä vaan. No, lähdetään tämmöisellä, kun puhuttiin, otetaan tuo viimeisenä. Kumpaa ominaisuutta sä pidät tärkeämpänä, hyvää avauspeliä vai hyvää puttia? Ja tää on Koistisen Veetiltä. Tuo, kyllä mä sanoisin niin kuin hyvä puttipeli, koska sä pystyt hyvällä puttipelillä paikkaamaan vähän niin kuin kehnomaan avauspeliin. Totta kai sun avauspeli piti olla sille tarpeeksi hyvä, että sä pystyt tavallaan sit pääsemään niille paikalle, mistä voit saa säkkiä, mutta kyllä mä mieluummin hyvän puttipeli otan kuin tavallaan hyvä avauspeli. No seuraavana. Hanska kysyy. Mikä oma virhe on vaikein hyväksyä kisakierroksen aikana ja mikä yksittäinen kierros on ollut henkisesti vaikein? Eli tämmöinen kaksosainen. Joo, ehkä vaikein asia, mitä niin kuin hyväksyy kierroksen aikana, on tavallaan semmoinen jatkuva, semmoinen pieni mokailu. Silleen tavallaan tulee niin kuin, jatkuvasti tulee semmoisia pieniä mokia. Totta kai yksi moka sinne tänne, se on ihan fine, se, sitä käy kyllä, mutta kun se on semmoista jatkuvaa semmoista mokailua, niin se alkaa raastaa. Ja ehkä semmoinen yksittäinen vaikea hetki on kyllä ollut varmaan Music City Openin ensimmäinen kierros, kun pelasin jatkuvasti tai heti alusta asti aika heikosti. Anna mennä Timo vaan näin. No mä otan tästä nämä kaikki. Tuossa puhuttiin sitten urheilukästistä aikaisemmin, tämä on selkeästi inspiroitu sieltä. Sampila Niklas kysyy, paljonko tuommoinen kehnon OK olkalaukkuvältäjä jaksaa juosta Cooperissa? Mä en ole nyt juossut viime vuonna kertaakaan Cooperia. Mä juoksin viime 21 vuonna ja silloin mä juoksin 3090 metriä. No toihan on ihan tuommoinen kehno OK. Jos no se on sinne, sanotaan, että se on sinne päin jo vähän se. Niin kyllä jos yli 3 000 juoksee, niin kyllä sillä saa jo kunniamerkin. Kyllä sä kuntsarin saa. Niin. No laitetaan seuraavaksi. Tomi Tikko, kaikkien kuulema vähintään. Kuka on hauski frisbeegolfaaja? Ei tarvitse vastata varmaan Tomia tähän kohtaan, että saa nyt valita jonkun muun. Varmaan hauskin on kyllä. Ketähän olisi tosi hauska. Kyllä räpää on kyllä aika hauska. Kyllä rättyä, Niko, kyllä se on vaan pettämätön vitsien kanssa. Terveiset Nikolle. No sitten vielä yksi katsojakysymys, yksi tämmöinen jokeri. Elikkä Roopets kysyy, miten te olette Väinö Taikan kanssa tavannut? Ja tässä täytyy sanoa, että täällä oli sydänsilmä-emoji vielä laitettuna tuonne perään. Niin. Kyllä mä sosiaalisessa mediassa tavattiin, että kyllä se oli taisinko mä slaidata johonkin viestintäpalveluun ja laitoin viestiä ja sitten ei siinä kauan mennyt, sitten mä tavattiin ja sitten alettiin hengaille paljon ja sitten alettiin seurustelekin. Sellainen aika perinteinen rakkaustarina voisi sanoa. Kyllä, perinteinen. Hauskan kuulosta. No, tähän täytyy kysyä nyt yksi oma henkilökohtainen jatko, eli miten siis, kun te olette molemmat urheilijoita, niin miten teidän arki toimii? Näin niin kuin off-seasonilla, koska te olette molemmat ainakin osa-ajasta Suomessa ja samassa kaupungissa. No se menee sillä lailla, että molemmilla on päiväseltä ja aamuselta omat treenit ja Taika käy kouluun ja tälleen. Ja tehdään omat jutut ja sitten tullaan kotiin ja sitten ollaan kotoa sitten samassa paikkaa niin kuin sitten koko loppuiltapäivän kautta ilta. Taika ihan varmaan ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin, jotka käy töissä tälleen. Niin ei se poikkea millään tavalla. Meidän vaan työt vaan keskittyy urheiluun ympärille sitten. Just oli sanomassa samaa, että se on ihan perustyöpäivä, että niin, illalla on kyllä perhesuhde aikaa sitten. Täällä on Timo sulla tämä poonari. On, niin tässä nyt me katsottiin Syrjäsen kanssa, kun me nauhoitettiin sitä Fribagaalaa, niin me katsottiin sen jälkeen tuo teidän frisbeegolf-kierros sieltä Espanjasta. Sitten sulla on joku lupaus lunastamatta siitä videolta. Niin milloin me nähdään tämä teidän sun ja taikavälinen pituushyppykilpailu? Kyllä se joutuu menee nyt kesällä, kun mä tuun backiin jenkeistä, että ei uskalla nyt tänä iltana lähteä hyppää enää ja loppaa yhdessä, kyllä se menee kesällä, mutta kyllä se tulee, kyllä mä sen lupasin ja kyllä mä sen haluan ja meidän on pitänyt tehdä itse tuommoinen yleisurheilu, Frima-video on pitänyt tehdä ja kyllä me tehdään se kesällä sitten. Minkälainen yleisurheilutausta sulla, onko sulla mitään, toki jos melkein Keski-Suomesta on, niin kyllä varmaan kaikilla joku löytyy, mutta... Kyllä junnuna on tullut noissa yleisurheilukouluissa tai tuommoissa kerhoissa käytyä. Kyllä kaiken näköistä on tullut tehtyä. Että.
Että, mutta en tiedä, korreloiko se yhtään hyvään suorittamiseen sitten kesällä, että en usko, että toivotaan näistä niin sanotusta muista urheiluissa niin mahdollista niin ominaisuuksista enemmän hyötyä kuin siitä kokemuksen, mitä on sieltä vuosilta nakki ja muussi. Se voi olla. Mutta kuitenkin, että jos 3 000 painaa Cooperissa, niin kyllähän siinä nyt jo jalka liikkuu, ja kun salilla tykkää käy, niin kyllä sieltä pituusi pystikin varmaan muutama metri hyppää. Toivottavasti. Kuinka paljon, mikä on odotukset metrimäärä? No kun ei hävii niin taikalle enempää kuin, mitä mä sanoin, jos se parhaimpi hyppy on 6-6, mikä 8 kun se oli, ja jos, niin kuin, jos pääsee yli 4 metriä, kai siihen pitää olla tyytyväinen. Tässä pitäisi saada joku kisa, että niin kuin frisbeegolfkierros ja pituushyppykisa, niin siihen pitäisi saada joku sellainen kisa tällä yhteen, että olisi niin kuin tasaväkinen, että saisi hyvän kisan aikaiseksi. Mutta... Kyllä. 6-9 on ulkoradoilla hypätty ennätys. Joo, kyllä. Mutta nyt sinne ehkä helpoimpaa osioon. Vapaaseen sanaan. Saat kiittää, ketä haluat, kertoa, mitä haluat, kenelle haluat. No, kyllä mä haluan kiittää omia tukijoukkoja, varsinkin perhettä, läheisiä, tyttöystävää, kaikkia oikeasti, jotka on ollut matkassa mukana tähän asti rakentamasta omaa hommaa. Niin ja jeesaamassa kaikissa vaikeuksissa sun muissa, niin kyllä sinne pitää antaa iso kiitos ja tavallaan se, että mä oon niin kuin, siltä se väli tuntuu, että mä oon velkaa jotain, mutta eihän mä oikeasti ole, mutta siltä se väli oikeasti vaan tuntuu, että sille, on niin kuin munkin eteen on niin paljon tehty asioita ja haluan kiittää varsinkin faneja, että jaksaa seuraa nimenomaista sekoilua täällä niin sosiaalisessa mediassa ja siellä radoilla ja tälleen, että jaksaa seuraa niin kuin päivästä toiseen ja fanittaa ja antaa tukea ja tälleen. Ja sitten varsinkin omille yhteistyökumppaneille täytyy kyllä antaa käsi soposi, että pystyn tehdä sitä, mitä mä rakastan. Ja kyllä vaan haluan kiittää kaikkia ja toivottavasti tuutte tsekkaa kisoja, missä me pelataan tulevalla kaudella ja fanittamaan ja antaa kaikki tuki meille suomalaisille. Hyvin sanottu. Ja Väinön sosiaaliset mediat laitetaan tuonne alle ja menkää seuraamaan niitä, niin jos ette siis jostain syystä jo seuraa niitä. Koska voisi olettaa, että kaikki, jotka seuraa meitä, niin seuraa myös Väinöä. Mutta täytyy tässä sanoa, että ei Väinö edes velkaa sitä sämpylää mulle siinä subveissa. Että se on just joo. Ei, kyllähän nyt. Nää muistetaan. Kyllä. Mutta hei, kiitos kun tulit. Kiitos. Vieraaksi. Ei, mutta hei, Tsemi kauteen. Kiitoksia paljon. Turvallista matkaa ennen kaikkea. Kiitos. Sulla kun huomenna lähtee lento, niin kaikki menee kuitenkin kondikseen ja sitten vaan Vegasia kohti. Kiitos paljon. Ja toivotaan kaikkea hyvää sulle kauteen ja katsotaan, miten lähtee käyntiin. Kyllä. Kiitos.